Tervetuloa jääkiekko-otteluun Saksa Suomi. Saksan alueella vahvakin tulee tämä suomalaisketju Kakko Sallinen Armia, joka siis hienoisesti muodostuu Sallinen kiekossa. Sallinen pelaa Koivistolle. Koivisto ampuu ja maalintala on Kakko, mutta vetää kiekossa ovi erittäin vahva. Ote jatkuu kuitenkin suomalainen Armia. Armia jakaa siihen Sakolle, joka osoittuu edellisyysottelussa, että taitoa kyllä löytyy, tulosta tulee sitten, se on ihan selvä, se pikkasen uhaltetaan odottaa. Kepiästi kulkee Sakolla kiekko hamassa siinä ja loittikin Rikkoon loittavasti pelaa paikan Armialle. Armia tykittää, nyt on vahva vaihe Suomella menossa, nyt on rallin päällä ja saksalaisia viedään tällä hetkellä. Armia irtokiekkoon maalin taakse, Sakko heittelee ukkoa sivuun, avaa siihen ja laitaan. Määtälle ja sitten paukkuu Armia, uudestaan Sallinen, vahva vyörytys ja jatkuu edelleen Saksan alueella, ja nyt Saksa purkaa ja lyö pitkää kiekkoa lähes ulkoon, päätyy Määtää vaan nopeasti Armialle ja Armia, ja sitten Määtä uudestaan pudottaa sinne Ville Pokalle, vahva aloitus Suomelta. Aline ja Matko pääsi nyt esittämään sitä hyökkäyspää osaamista, mitä eilenkin väläytteli pari kertaa, mutta tätä peliä Suomi tarvii lisää, vahvoja hyökkäyspäätöksiä. Ja vahvasti tuolle Lammikko tykittää, Fleksi helisee, Pokalle kiekkoa, Pokka ampuu, ja nyt se vaikuttaa tosiaan, niin kuin sanoin tuossa Pessi alussa, että kulmahampasta esille heti alussa, niin vahva on Leijon aloitus, ja Lammikko ampuu, ja nyt on paikka, nyt on kiekko tipahtaa siihen, mutta tuosta ei kuitenkaan Kapanen aivan yllä tuohon jatko. Kiekkoon Kralmajerin pudottaa siihen itselle, mutta edelleen hyvä ote Suomella jatkuu. Nyt jäällä Pesonen, Lammikko, Kapanen hyökkäysketju. Ja Saksa on tällä hetkellä pulassa. Nyt tiedään, kun Piru Einari ja Saksa on tässä ensimmäisellä kahdella ja puolella minuutilla. Tämän jälkeen Saksa pääsee katkoon ja nostaa kiekon keskialueelle. Uudestaan nopeasti kuitenkin tullaan oikealta nelosketjua sisään. Jörninen niskaa Kyry ja paikka tulee. Ja laukaus lähtee, se tulee sieltä, Kuopekko tulee Matin palosta, Kuopekko, ja jälleen Saksa sitten kuitenkin kiekkoon ainakin hetkeksi. Vahva vaihto myöskin Suomen neloselta, Anttilalta erinomainen katko, ja nyt pääsee Saksa puolestaan Kahun kiekkoon, tulee oikealta sisään, törmäilee siellä omaan pelaajan, mutta vahvasti tulee Saksa maalin edustalle. Viime hetkellä kiekko kuitenkin karkaa ja Oksanen pääsee pelivälineeseen kiinni. Vauhtia on ainakin tässä ensimmäisellä minuutilla ihan riittävästi. Ja Suomi rauhoittaa hiukan ja hakee tää vaihdon, kuten myöskin Saksa. Ja Lehtonen käynnistämään suomalaisyökkäystä. Manier avaus kuitenkin suoraan saksalaispelaajana. Luistimeen uudestaan tulee kuitenkin Suomen ja laukaus tämän Flekseihin. Ykkösyökkäysketty jäällä, Hartikainen, Manninen, Rantanen ja pitkää pätkää mennään. Ja nyt tulee se kolman peliä. Siellä kun Hartikainen pelaa paikan Manniselle. Loistava vaihto Suomelta. Kyllä, loistava oikeastaan. Ihan tuo ensimmäinen vaihto, Saksa sai sinne vähän pyöritystä tuolla hyökkäys. Mutta Laaronen pistohyökkäys tuli pienestä voimattomuudesta, mutta tuossa keinollinen valinta taas. Katkes tuossa keskialueella, Saksa pääsi siinä vastahyökkäykseen ja Olkiluodolta loistava pelastus siihen. Pääsi hyökkää mailalla, Saksa pelaaja pääsi nousee vaarallisesti, mutta Suomella on muutama todella lähestyminen paikka ja erinomaista hyökkäyspeliä. Ja tuolla Kakko ja Hartikaisen kumppanit, kun pääsee pyöriin tuolla kulmissa, niin ne pystyy sieltä rakentamaan kyllä loppumaalipaikkoja, niin kuin äsken nähtiin. Ja viikosta tulee Mikko Lehtinen laukaus tämän Jaskin Strahmajer hoitaa. 30-vuotias saksalaismaailmankin kuvissa toinen maailmankin kilpailu. Hänellä toi viime keväänä, mutta se on ottanut Mikko Lehtinen. Ampujana kuvassa oli viime kevään tehokkaan suomalaisella ajan kisoissa edelleen tämä ykkös, joka siirtyy jatkaa. Hartikainen, Manninen, Rantanen, aloitusvoitto Niko Styrmme, Aleksanteri Eele, Samuel Soramies, suomalaisjuuret tällä soramiehellä on tässä kentällisessä kakkoskentällisessä numerolla 28. Tietojen mukaan oli Patrik Laineen kanssa jäällä aikoinaan junnu vuosina ja kannusti Suomea aikoinaan, mutta nyt on kyllä sitten Saksan pusero päällä ja sen puolesta tietysti soramies tänään pelaa. Hän rauhoittaa Suomi sinne maalin tuntumaan. Lehtonen katsoo, että tehdään tämä vaihto valmiiksi. Sallisen hyökkäysketju Kakko, Sallinen Armia jäälle. Keskialueelta vähän ahdasta on Sallinen, pääsee kuitenkin lopulta kiekkoon. Ja nyt on tuossa myöskin ottanut ensimmäinen rangaistus. Armia on jään pinnassa.
ja siitä tulee kampituus rakaan Saksalle. Sillä siinä jää mailla tuonne jalkoon ja hankkia nurin ja siitä, siitä kakkonen tovi pääsee sitten esittää ylivoiman osaamista, mutta kuulu vahva, todella vahva startti Suomelta tähän. Niin oli eilenkin hyvä startti, mutta se, että pitää pystyä olemaan kärsivällinen, että ei lähdetä liikaa pakottaa myöskään tuolla hyökkäyspeliä, vaan tavallaan pelataan sitä peliä, mitä se peli antaa ja ei lähdetä liian isolla riskillä hakemaan, koska siinä on vaara noille vasta hyökkäyksille, mutta nyt on ollut kyllä loistavia vaihtoja hyökkäysalueella ja lisää tota myllytystä, niin se poikii jo erikoistilanteessa jäävillä vastustajalla ja sitä momentumia siinä pelistä. Saksa on aika paljon joutunut luopumaan kiekosta ja purkaa. Suomi on päässyt kääntämään nopeasti hyökkäyksiä. Tapanen nostaa Suomen aloituksen ja siitä lähtee ylivoima pyörimään määrältä kuitenkin lintattaa kiekko keskialueen puolelle. Kakko. Kakko tuo kiekon hyökkäysalueelle, eli siis se ylivoima mahdollisen Suomen osuma Artikainen märkäsi. Se jäi ottelun ainoaksi. Nyt katsotaan, miten tämä ylivoima lähtee, kun Pesonen siirtää sitten Määtälle. Ja ylivoimakuvioita hiukan on tunnettu nyt. Hän tulee kakko kiekon kanssa. Pesonen on tullut tähän ylivoimaan mukaan. Ja Saksa pääsee katkoon ja purkaa kiekon Suomen alueelle. Ja tulee myöskin vahvasti kohti maalia. Olikin nuorotta poistava pelattu se vaarallinen alivoimaisku Saksalta tilanteessa, mutta keskialueella kiekossa on Armia. Armia levittää toiselle puolelle Tapaselle. Tapanen takaisin Armialle. Rangaistus kuuluu. Sitä on vielä reilu minuutti toki jäljellä. Rauhaa ei oikein nyt ylivoimakuvioille saada. Saadaanko nyt Tapanen ja kaoistavasti katolle. Ja kakko ampuu, mutta hyvin on myöskin Skaramajer tilanteessa mukana. Siinä oli upeasti pelattu paikka, jonka Tapanen järkeilee ja tarjoilee. Kyllä, erinomainen paikka, hyvin Tapanen lukee siinä, että Saksa yritti paineistaa kovaa. Suomi pystyi pelaamaan painealta pois, että nopea 20 maali eteen. Olisi loistava paikka, että joutuu tolppaan vai saako torjuntua. Sitten tullaan edelleen sitten Saksan alueelle rangaistusta vielä puoli minuuttia jäljellä. Rantanen on tullut peistaroimaan. Loistava poikittain syöttö. Manninen ampuu, mutta ampuu hiukan ohi. Saksan alivoima. Isku tulee, mutta apuja ei tuossa tilanteessa nyt oikeastaan ole ja näin ajautuu. Kaho viakää tuonne kulmaan, pelaa kuitenkin fiksusti alakertaan päin. Ja näin sekunnit kuluvat ja hetken kuluttua Nöbel sinne rangaistus on myöskin kärsitty. Muutama sekunti vielä jäljellä. Olkinuore pysäyttää Suomen maalin takana. Lehtonen ottaa kiekon. Ajat 7 minuuttia on avausta ja menty vauhdin kaikki on menty lukemat ovat nolla. Ja näin tulee jälleen Rantanen kiekon kanssa sinne alueelle, hän eteen painataan, kuitenkin painetaan laitaan sitten, kokka, kokka ampuu, hiukan menee ohi. Keppälä nousee pakin paikalta ja Saksa on kyllä pulassa, mutta selvittää nyt sen paineen alla tämän tilanteen ja tulee keskialueen yli. Sä sanoit, että tähän joukkueen kun tällä hetkellä näet sen kolme vaihtoehdossa on ihan erilainen tunnetaso. Joukkue on hyvin varpailla ja reagoidaan vahvemmin tunteella läheltä piti tilanteisiin. Siellä on pikkasen enemmän näitä. Tulee tunteen purkauksia kuin maalitilanteesta, mistä ei ole tehty maaleja. Mä tykkään, että teetään vähän vahvemmin tunteella mukana. Mutta myös samanaikaisesti tähän jään tasolle. Yleisön energia tällä hetkellä aivan erilainen kuin avauspelissä. Tänään on ääntä energiaa hallissa ja sitä kautta se siirrittää myös joukkuetta ihan erilaisen suorituksen. Yhteistyö toimii tällä hetkellä joukkueen ja katsomon välillä todella hyvin. Mutta nyt eivät enää ole poikki, vaan ne ovat nolla tässä. Kun siivorikatsojat olette pysyneet kuitenkin kuvassa mukana, näette varmasti, että Saksalainen rangaistus kärsii Marseille Nebelissä. Tällä hetkellä peli on pelattu 7 minuuttia ja 8 sekuntia, kun numerot ovat 0-0. Mutta Suomalta erittäin hehku alkaa. Kaiken kaikkiaan, kun tyynisen kenttä on Suomen jäällä ja pakkivalina Matikolla Riimanen kentällä. Saksalla ei ole ollut kuin yksi, eikä sellainen terävä napakka hyökkäys ja siinä kaikki. Mutta nyt sitten seuraavalle katsotaan, millä tavalla Saksa pystyy nostamaan tuon Suomen tiukkaa peli. Suomi kuitenkin karkaamaan, niin Jutti Jörinen ja nyt on sitten Rantalla paikkaa tapla. Pistetään tilanteessa ulos siinä Erfurtista, sitten Maritsu Pöllänen
kiekokassa maalin takana. Kaksi Müllerihän tässä pelaa juonassa, Müller on 40. Nyt kohdalla pelaava pelaaja, hyvä avaustella laitaan ja Fredrik Tietel tulee vaarasti sinne. Pöydikkaan hunnattaa kiekko, mutta Anttila puolustaa hyvin. Ja pelaa kiekolla juoksuselta sinne avaus keskialueelle. Ja painuu aina sitten sinne puolustaja Leon Hytterlin tontille ja sieltä keskialueelle Kahun jälleen niin pelaaja. Takaa tulee J.J. Vedyrkka, pallon pelaaja, tämä on 33 pelaaja Tietelille. Tämä on kova nyrkki, tämä kolmikossa saa pelissä toimimaan. Ja tällä hetkellä tuntuu siltä, että homma toimii. Ja Saksa pyörittää ja vaarallinen veto lähtee, ei mene paljon ohi. Kun sitä lähtee sitten seuraava laukaus Suomi luomalla alueella laukaus, mutta Kamanen nostaa hyvällä luikulla kuitenkin Leirmistä jälleen hyökkäykseen. Vaikin taas tulee sinne ja siellä on Juhlan Mikko. Ja Seppälä on siellä siniviivalla, jos on Mikko kakkaili uudelleen kielun kanssa. Se nappaa kuitenkin tuolta Max Viljan Kaster, Saksa pelaa sitten syöttää Kaster. Mikko ainoa viitettävä tämä Daniel Fischbuch ja Marcel Nöbels. Marcia oli nyt jopa tuottelun ensimmäistä erää, numerot ovat 0-0 ja pelataan isoista pisteistä tietenkin. Saksan helposan ja kattelun Ruotsille numeroinen 1-0 ja Suomi. Niin varmasti kaikki muistatte vielä hävisi Yhdysvalloille numeroinen 4-1, mutta nyt on uusi päivä uudet pojet. Ja kiekko jälleen tuolla Saksan alueen. Saksahan pelaa seitsemällä pakkilla, joten tuo pakki suhteeti muuttuu ja elää koko ajan siinä. Sallinen kiekon kanssa suomalla kentällä siis Armia Sallinen, kakkokolmikko. Tähän otteluun on koottu kokoonpano. Jimmy Sallinen pelaa ensimmäisenä ottelun laidassa, mitä pelaa keskellä, kun Antti Suominen. Suomella on koko vuodesta pois. Pystyy avaus jälleen. Tuolta tulee Sallinen tälle terävästi hyökkää Sallinen. Tämä on myös Veitsi Kakkonen, viili pelaaja, kamppailija, rajuttu siinä Nännissä yhdessä Marcel Nöbelsin kanssa. Nöbelsin sitten on Tuomas Mönerin vuoro. Aki Valtteri Kusuma Möller yllättävän hyvät kylän, mitä tässä tulee. Ja oli näyttävä niin. Ja vauhtia peli saa, niin tilo on jo kun seuraava vaikutus tulee täältä. Ja Kaappo Kakko pidäilee sieltä. Ja taikuroimu päälle, että vapaata tilaa. Pistää sitten loistopaikkaan ja siellä on! Kakko antaa hienon passin. Ja sieltä pommittaa, sitten Suomi ylpeen ollaan. Äine räjähtää areena, kun Suomi on taistu ja on asema Kaappo Kakkona. Hieno tänne on sieltä. Ja Kiekolla ei ole Armia, joka pommittaa siinä kunnauksen ensimmäisen maalissa. Viime turnauksen Armia ne kiinti on 5-3. Ja lähtien räjätin puolen kalenaan peto. Terävästi räväkästi siinä kakkoon, kato syöttö tulee ja komea veto ohi Daniel Dustin Schrammeierin. Vielä kerran nuo kakon kiemurat siinä ja sen jälkeen passi tulee paikoilleen ja sitten se painuu paikallitorinnan kautta, mutta painuu reppuun ja suljusta johtoon. Todella tärkeä maali, hyvän ensimmäisen erän, vauhdikkaan erän. Tässä vaiheessa tuo maali on äärimmäisen tärkeä asia ja siitä tulee siis jollain vielä avausmaali tässä turnauksessa. Ja Kaappo Kakko rakentaa tuon Armia Kontiolin pelaaja, joka tällä kaudella Kontiolissa pelasi kaiken kaikkiaan 43 matsia ja niitä lisää 15 pinnaa. Mutta nyt tulee se tärkeä, toisella tärkeä avauskaalaiseksi, että katkaisee hyvin. Ja näin on Kakko kerrannut Tuomiin, tulee tuonne Saksan talouden jäämään Justin Schütz, Poitsier, Stahon jatke ja Parker Tuomiin. Siinä oli tekijä Joel Armia. Siellä kerran Kaappo Kakon erinomaiset kiemurat, ja siinä vielä vähän Nismania ja vielä vähän kakkua itseään, niin sitten passi tulee paikoilleen. Ja sieltä sitten Mikko, joka painuu rettuun. Saksalla hyökkäysmän aloitus ja kiekko tuonne puolustukseen. Kaksilijan Schumer, joka on Seiska Matti alun perin oli siinä vetäjänä ja on syvällä tulla alueella myöskin Parker Tuomi Yhdysvalloissa tai kaksoiskansaisuudenomaava pelaajakorra 60 siellä kamppailee. Saman tien sitten kiekko jälleen tuohon Saksan neloskentän haltuun, joten pakit tukevat tuolla hyökkäystä hyvin, mutta Suomi tilanteen selvittää ja saman tien lähtee seuraavan hyökkäykseen ja yleisö pyrkii ja pistää nyt Suomea liikkeelle. Jos vähän siellä sun täällä hoidettiin tunnelmaan, eli tällä hetkellä tuntuu sitä, että areenassa mylly käy, kun Suomi mylly käy tällä hetkellä. Sitten on Mikko Rantasen huono seuraavana. Rantanen vääntää väkevästi ohi ja moritsee Müllerin ja sitten uudet harjautukset. Kun tulee Dominikin Kahun kimppuun, Rantasen hyvä puolen vaihto. Viivalla on pakin paikalla Matin palo, joka palauttaa takaisin tuonne Hartikaiselle. Siinä on nyt kaksi härkää rinnakkain ja kaverit siirretään syrjään. Ja seuraavaan passiin tulee maalin eteen. Siinä näkyy, kuinka siinä heikommat siirretään syrjään, kun Hartikainen Rantanen kaksikko pyörittää tuota peliä. Pikkuisen Saksakin pääsee nyt huokaisemaan, kun pääsee tuolla keskellä yli. Ja sitä painaa Fabio Wagner kiekon Suomen alueelle. Ahnaasti menee Saksa kuitenkin kimppuun, niin tulee myöskin Suomi kimppuun. 9 minuuttia ensimmäistä erää on jäljellä. Hyvä poikittaa syöttö ja sieltä pakkinen vaarallinen veto. Onkin odottaa hieno torjuntaan. Se tulee tunnon terävä Fabio Wagnerin veto.
ja saman tien kiekkoja toiseen päätyyn. Ja sinne painaa Hioksanen perään. Takaa tulee Mari Pakkila. Björninen kolmantena leikkinä, kun Kokka pistää kiekon siihen Björniselle. Se isokilla jaloilla Björninen joutuu olemaan siinä ja näin Anttila pistää kiekon jälleen kuule päätyyn. Ja sieltä sitten seuraavana vastaan Björninen uudelleen noin kun kiekko päätyyn. Ja siellä sitten ajetaan Väellä ja Poimalla kiinni Leon Hyklinen Timosmanin pakin kimppuun. Saksa selvittää tilanteen, mutta kuinka kauan. Nyt tulee poikin taas syötyä avaus. Suomalaisen kunnostajista kuitenkin ensin Seppälä, sitten Kokka, josta tunnustaa Seppälä on kiekossa kiinni. Kovaratekselma Suomelle. Ja maalitekijä Jon Armia kuin Mika Seppälä tulevalla kaudella. KV:ssä pelaavaa, 20-kertainen Suomen mestari pistää kiekon liikkeelle. Ja samatien Suomen seuraava hyökkäys vyöryy. Lampikon kenttälinen jäällä. Ja siellä sitten Ahnaakin Harri Pesonen ja myöskin Kasperi Kappanen. Kaikki kolme suomalaisen hyökkäjä samassa turvauksessa, kun Saksa hakee irtokiekkoa, jossa Suomi kuitenkin on tarkkana omalla alueella. Syöttö kuitenkin epäonnistuu. Erään jälleen totuu. Miehessä viilettää sieltä Dominik Cahoon, tämä Mikkelä saksalainen, joka pelasi toisen kauden Bernissä, mutta hänellä on myöskin ihan kelpoa kuraa pois Amerikassa, joten siinä mielessä tietysti Dominik Cahoon on yksi suuria nimiä tässä kokoomassa. Suuria nimiä on Suomellakin, kun seuraava veto menee ohi ja kiekko tulee viivalle, minkä toivon tulee hän syöttö keskustaan. Jopa vähän tulostaa, voisiko sanoa, yli drivejakin. Suomen joukkueen pelissä tuntuu olevan, joka on tietysti hyvä niin kauan kuin Valtti pysyy kasassa. Ja seuraava hyökkäys poimitaan täältä, koska oli Kappanen ylös sisään hyökkäys alueelle. Ja saman tien sitten Saksa purkaa jälleen Saksan käytännössä kaikki. Tilanteet ovat lähteneet tuosta purun kiekosta ja sieltä sitten on saatu muutama vastahyökkäyskin aikaa. 7 minuuttia jälleen on tullut, koska tämä erää numerot ovat 1-0 Suomelle, kun kiekko päättyy. Ja sieltä tulee sitten Kaapo Kakkoon. Sieltä tulee myös Nalkka ohtamaa. Nikolai Trekkalaa varmistamassa tuolla ja saman tien näissä Kaskalalla kaatuu. Ja yleisesti villiintyy myöskin siitä, kun toinen päätuomarista kaatuu. Mutta nyt sitten katsotaan, kaatuuko Saksa tänä iltana tässä pelissä, kun Suomen ykkönen on jäällä. Ohtamaa Leversin kanssa tulee kiire. Saksa pistämässä viitonen tämä numero 92, mutta ohtamaa. Kokeiltu jyrää vääntää tuon voittoon, niin sitten on Sakari Vannisen voi seuraavana. Manninen, joka sveitsiläisenä lähtee mukaan, siirtyy Häntin ensi kaudeksi Sveitsiväsarjaan ja joukkue tämän vuoden mestari Geneve. Harkitaisen joukkue, mutta nyt tulee sitten Saksa seuraamaan hyökkäykseen ja Olkinen tulee mannota vastaan. Sillä erittäin hyvä hyökkäys, joka päättyy Justin Schützin laukaukseen. Ja Outtaan tulossa Schützin kanssa pelaavat tässä Stahoviak ja Barker Tuomi. Tämä on nyt ehkä erityisen tähän mennessä tämä Saksan nelosaryhmä. Suomalaiset tulevat kuitenkin keskellä jälleen. Hartikainen pääsee nousuun sieltä, kääntää hyvin, löytää sieltä Mannisen. Sitten jälleen Manninen Hartikanaksi ja varmasti tuntee toisensa. Ja kun siellä alkaa pikkuhia löytyä myöskin Mikko Rantanen, niin hyvähän siitä tulee. Ja sitä voi tulla muuta kuin hyvää. Sitten on Freemanin vuoro seuraavana päästä. Ja tällä hetkellä on voisi yksi sanoa, että semmoinen kevyyhtä show meneillään jäällä. Kun Suomi pyörittää peliä, Rantanen tulee jälleen vahvana pelaana, antaa tuohon paljon. Niin pitää loistavasti kiekon hyökkäys alueella ja pelaa poikittaa syötöllä Matin palolle. Matin palo maalin kulmalle. Siinä menee Sippo Rantaselta ohi maaliin, mutta niin sanotusti kiirettä pitää saksalaisilla. Hartikainen on siellä alhaalla, kun eti kuluttaa 15 minuuttia on pelattu ja Suomi ei enää kyllä yhtään. Saksalle aikaa nyt vaihtaa jälleen Rantanen. Lähtee nyt vasta vaihtoon ja odottaa siinä, että puolustukseen tulee Kokka. Ja Seppälä pari. Suomi pelaa siis neljällä täydellä viisikolla. Ja väkisiltä lähtee sitten Seppälä nousuun. Kuka kautta kiekko päätyy Suomen nelonen jäällä. Strahmajer puuttuu peliin. Pistää siihen Jonasen Möllerille. Tämä pistää pakkikaverilleen. Ja tällä tavalla Saksan keskellä on avaus. Ja tulee kuin tuleekin. Joka päättyy lopulta kuitenkin paitsioon. 4-51 ottelun ensimmäistä erää pelaamatta. Suomi johtaa numeroon 1-0. Yhdyskolkissa oli kalattu, kun Joel Armia sivasi Kaapo Kakon ja oli vähän syötöistä numeroksi 1-0. Viikkoa tässä kannattaa näyttää. Viikkoa Rantanen tosiaan nätti tällä kalaralla runkosarjassa 105 tehopistettä. Ja sillä tehopinamäärä rikkoi pistepörssin 8, kun kaiken kaikkiaan apuna ollaan runkosarjassa tällä kalalla 11 pelaajaa teki 100 pistettä tai enemmän. Ja pistepörssin ykkönen oli kukapa muu kuin Conor McDavid, joka nätti 153 tehopistettä.
Tässä edessä siis Nevelsen tarvitsee rangaistus. Ja Jolampia maali. 4-5-1 jäljellä. Suomen Elonen jäällä. Ja vastaaksi Niko Sturman laidalla Samuel Soranis ja Alexander Ihl on Saksan hyökkäyskolmikon jäällä kunnes kiekko on Wismanilla. Wismanin kanssa pelaa tällä hetkellä puolustuksessa Jonas Müller, Matin Palo. Nyt kun verrataan tuohon USA-peliin, niin Suomen peloukkaaminen on nyt sillä tavalla tasaista, että kaikki pakkipalit muun muassa pelaavat koko ajan, joten sillä tavalla saadaan sitten tuo pelituntuma hyväksi. Anttila ottaa kiekon haltuunsa, pelaa tuonne ja sieltä lähtee Freemanin vaarallinen veto. Hyvin rakennettu tilanne jälleen saksa käyttää nopeasti tuonne turville ja saman tien sitten painetaan päätyyn. Ja tällä tavalla Saksa seuraava hyökkäys ja seuraava tilanteen rakentelu. Ja tulee vaarin eteen vaarallisesti. Sitten Anttila pitää jälleen miehensä kiinni ja saman tien Suomi vaihtaa jälleen todennäköisesti ykköspitkiä Hartikainen, Marninen, Rankkanen kentälle. Avaus tällä kertaa Cahoon, joka kyllä erottuu koko ajan tuolla kentällä. Sitten painaa Moritz Seider kiekon perään. Tämä 2/ Dieterin samalla pakki on ilman muuta tämän joukkueen suuria suuria tähtiä. Tämä on 53, joka on ehtinyt uraan jo saada ja saavuttaa todella paljon erilaisia asioita. No, muun muassa Saksan mestarivuoden tulokas Ruotsin liigan paras puolustaja Ryglessä. MM-21 paras puolustaja ja NHL vuoden tulokas, joten siinä on vähän meriittiä nuorelle vasta 22-vuotiaalle Seiderille, joka tällä kautta viimeisteli yhteensä 42 tehopinnaa. Kyllen Tiefels. Okei, on Frederik Tiefels, Sprinterin pelaaja, tämän vuoden Saksan mestarin pelaaja. Saksa kuitenkin menettää varsin helposti kiekkoja. Tällä tavalla suomalaisilla pitää rohkeilla lähteä tuolta lokantaluoltaan nousuun. Keskelle tullaan, nyt kun vähän seisahtuu tuo peli. Pelipä sinne ei päästä nopea vastaiskua tekemään takana kuitenkin. Ja Lampi on kanssa valmiina, nyt täällä on Lampiko yksinään. Se kuitenkin päättyy Saksan edellisesti voittoon tuo. Ja keskikaistan kautta tullaan siis Siivi Terkkaan. Sitten on Tiefelsin voitto, seuraavan Tiefelsin voitto. Poikin taas syökkä vaalille, tulee syöttö. Ja seuraava yritys tulee sieltä ja kiekko verkosutta väärän puolella. Siitä ei ainakaan vielä maalia tule, mutta Saksan vaarallisuus tuli sinne jälleen esiin. Dominika ja Cahoon maalin takana. Peterkka, Cahoon, Tiefels, ykkös lörkki. Hyvä Vio Wagner painaa kiekot tuonne. Tällä kertaa sitten sinne kiiretti esimerkiksi Harri Besson tehnyt jälleen tämän kentän vaihto aika kohtuuttoman pitkäksi. Ja se antaa pienet avaimet Saksalle, nyt päästään pois tuolta omalta alueelta ja päästään pystyy pistämään päätyyn kiekko. Joten Besson painaa ensimmäisenä perään. Besson mikä Vassi leimattiin, joten tarkoittaa sitä, että Valtteri Nevelän Vassi on aivaa tällä hetkellä Suomen joukkueesta, joka ei ole leimattu. Kaksi ja voi yrittää jäljellä, mutta Suomen joukkueesta vastaan, kun kiekko keskialueella. Ja saman tien Saksan tattuja leimaksi, ja Kastelen painaa kiekko päätyyn. Sinne painaa Nöbelssä, pelaaja, joka oli Saksan joukkueesta rakennuksen penkillä ja suon avaus menee pitkäksi ja siitä peli katko. Siinä Fredrik Tiefels numero 95, ehdottomasti suuria nimiä tässä Saksan joukkueessa. Tiefels, joka on urallaan ehtinyt pelata jo neljättä maailmanmestaruuskilpailua, joten tätä turnaustappia omistajana on nyt kaiken kaikkiaan 10. Paras turnaus ilman muuta oli 2019 turnaus, jolloin Tiefels teki 2+2 tehopisteitä. Siinä vuorostaan JJ Peterkka virallisesti. Niin kuin sanottu, niin pappalo pelaaja sitten poppokiekko tulee ja sitten se painuu. Näin se poppii Maximilian Kastelmatalla maalintekijä. Ja siinä tulee nyt sitten Saksan vastausoksella vastaavasti tässä turnauksessa. Ja Maximilian Kastel lienee lopulta sitten maalintekijä. Katsotaan nyt vielä vaan, kuka siellä lopulta se sitten kaavii. Kastel on kuitenkin just 30 edessä. Marcel Nöbels siinä näytetään ja Marcel Nöbelsia sieltä näytetään. Kiekko tulee siihen näin ja sieltä se poppii todella. Ja kyllä se menee suoraan tuonne Suomen reppuun, eli tuosta se lähtee todella erikoinen pomppu. Kaiken kaikkiaankin siinä huiskii Miikka Koivisto edessä.
ja sitten seuraavana huiski Olkinuore ja heittää sen Ailasakin vielä, mutta ei auta. Saksa tulee tasoihin ja Marcel Döbels, Saksa liikana pistepäksi Viitorin ja Berlinin pelaaja maalinen tekijänä. Kuuluu saman ryhmään kuin Tiffels, eli tähän todella kokeneeseen vahvaan kaartiin. Ja siinä jälleen sanan mukaan myöskin Suomen joukkueelle. Kasteri ja Fisbuu syötteen, kun Suomi on jo seuraavan hyökkäykseen, joten nyt on jälleen sitten haettava niin sanottu uutta virtaa pelaamiseen. Sallisin ketterin Suomalle jäällä kattokaa uusilla omia aikojaan. Kaukuille myöskin valintekijä jo varmia. Saksa kuitenkin on ryhmittänyt ja ryhdistäytynyt paremmin ja paremmin koko ajan. Niitä kieppoa jaotetaan Suomen puolustukseen. Monet joukkueet hengähtävät tämän puolustuksen pitkän aikaa. Koittelun ensimmäistä erästä vielä jäljellä. Elvarit ovat 1-1. Suomen on tehnyt kirkosi pikkuisen tuossa. Ja siellä jälleen sitten viitettää Saksa seuraavaan hyökkäykseen. Justin Schütz jälleen tämä neloskentällinen rakentaa tuossa paikkaa, joka päättyy sitten vielä syöttöönkin. Ja tuleeko sitä vetoa fiksiin. Ja Danny kautta lyödään tuonne valmennustalle. Siitä on kuitenkin polttaa hyvin tuon tilanteen. Ja tällä kertaa siitä selvintää, mutta nyt ilman muuta vähän aiheutti viettää ongelmaa Suomelle ja Suomen keskittymiselle tuo maali. Sitten Hanninen pelaaminen keskustaan, tavoitteena Hantikasta Rikko Leitonen kiltoa omalta paikaltaan. Sitten Moritzen Scheiderin yritys. Ja tämän tien Saksaa rauhoittaa, kun viime nyt lähtee käyntiin. Saksan nelonen pyyhkäisee itse pois kentältä ja saman tien kuusi porukka tulee, kun Paisvöller lähtee nostamaan joukkueen hyökkäystä. Ja kiekko päätyy jälleen terävästi ja nopeasti saa mies maalin eteen ja sitten poppii kiekko jälleen yli. Eli siinä on sitten jälleen tilanne, jos Saksa saa mainion paikan. Eil Sturm, sonamies kotikko siellä jäällä on. Moritz Schneider, mutta siitä tulee pitkä kiekko, 24 sekuntia peliä, joka on jäänyt siinä valitettiä. Marcel Döbels, se on todella inhoittava toppu, jota huiskivat siinä, että vähän yksi sun toinen, ja sitten lopulta menee varsin helpon näköisesti, jos tuollakin ollaan siellä taakse. 1-1, ja peliä käyty 17.45. Syöttö Oksaselle ja Freeman paikkaa tilanteen Oksanen ja nyt tulee jälleen vähän näitä läiskimisiä tuolla joukkueella jäljellä, joten tässä erässä todennäköisesti ei enää mitään tapahdu. Mutta ensimmäinen erä on kuitenkin ollut laurikas. Suomi tuli todella rajulla vyöryllä suorastaan hurrikaanin laava tähän erään, mutta sitten tämä loppupuoli on taas vähän hakemistelen. Tarkoittaa sitä, että ensimmäinen erä on pelattu. Suomen avausmaali 9.30.
Vaikka Selin ainakin Ilan Parmi oli avauserän jälkeen sitä mieltä, että ei tuossa oikein ote kääntynyt, vaikka lukemat meni tasoa. Jos valmennusjohto samaa mieltä, että näin eka erässä? Joo, kyllä me ollaan samaa mieltä ja tietysti pitää on todella huolellinen Saksan kanssa, että ja kun tuo puolustusvalmius ja kun tulee omiin, niin täytetään oikein ja pystytään sitten lähteä liikkeelle tuolta omista ja hyökkää tulee tukemaan niitä lähtöä riittävän lähelle pakkeja ja tietysti tuossa harmittava puolimaton aloitus meiltä ja pomput sisään ja nyt vaan pää kylmän. Näetkö muuten, että eiliseltä pikkuasioita on parannettu tähän päivään? Joo, aika tavallakin ja nyt sitten kakkoserä oli eilen meillä tosi vaikea, niin lähdetään siitä, että pystytään parantamaan. Kiitos. Kiitos. Otetaan erään voittiolla turvallisella viidellä olettiin Siimoonen kyydissä. Numerotalo 1-1, 9.30 Joon Armia yhteen. Nollaan syöttäjät Kakko ja Määttä ja 17.45 Marcelle Nöbelsä kompukteli ohi Olkinuoran syöttäjät Fisku ja Kaster. Siinä ottelu maahettiin ja yksi rangaistus Saksalan ottelun ensimmäisessä erässä. Tästin Strahmaierille kertyi ensimmäisessä erässä 6 tarjontaa. Ja vastaavasti toisessa päässä Jussi Olkinuoralle 4 torjuntaa. Sovelletaan Martikainen ja Manninen rattalikolmikolla ja vastaan tulee Il Sturm soramiestä kolmikko Saksalta. Ja siinä juuri puututtiin tuohon uskomaton vaikeaan ja hankalaan toisen erään. Nyt pitäisi sitten olla isosti kaikki paikat kohdallaan, jotta myöskin tämä toinen erä sojuu sillä tavalla, että ei jäädä jalkoihin missään vaiheessa. Saksa on vaarallinen ryhmä, mutta nyt on nämä turhaa kokea niin Saksa kuin muidenkaan joukkueiden osalta siellä. Studiossa muun muassa reitä Jätero sanoi ihan oivallisesti sen juuri, että ja myöskin Kari Kivi, että kaikki joukkueet täällä ovat erittäin vaikeita joukkueita, kun peli toimii, joten eiköhän tuo keskus ole jättänyt siihen ja katsotaan millä tavalla omalla teloistaan. Kun Suomi ensimmäistä kertaa lähtee sitten oikein hyökkäämään Valtavaan kautta Lehtoselle, että ne painaa kiekon päätyyn. Pian tällä tavalla sitten saksalaisen puolustajasta Müller ensimmäistä kiekkoon ja laittaa pakikamerille Scheinerille. Tää on tullut jo kenttälle, niin myöskin pakikaveri Miika Koivisto pikkuhiljaa. Ja tällä tavalla saadaan sitten pakki syötöillä nostettua hyökkäys. Ja saman tien myöskin Suomen kokoonpano, jossa Kaapo Kakko painaa ensimmäisenä perään, niin on Larnien maalintekijä siellä rännissä. Ja se on noin kiekon kanssa edes allin sinne kolmikkoon. Ja hyvä veto sieltä tulee heti ja varsin vahvaa hyvää väännöissä maalintekijä. Mutta kuitenkin maalivahti Strahlmeier nappaa kiekon haltuunsa. Ensimmäinen yllätty reipaskin on tilattu 1-2, numero 1-1. Alkusakeen toinen peli kummallakin joukkueelle. Kattomalla sinällä kaudella kaikki 82 ottelua. Se teki ennätyspisteensä 18+22. Vaarallinen kiekko mennyt Saksalla loillaan, niin Suomen työllä lähtää kiekkoa. Ja nimenomaan siellä Kakkoa pyörittelee ja hakee siinä syöttöpaikkaa. Hyvä viivalle Määtälle, että tämä kiekkoa hyökkäys alueella. Joten vauhtia haettava omalta alueelta. Miikka Koivisto pystyy Salliselle. Tämä ryhmä tuntuu pelaavan varsin hyvän näköisesti jälleen hyvin keskustaan. Ja sieltä tulee Armia sisään hyökkäys alueelle ohi Saiderin. Antikin Armia syöttää Koivistolle. Koivisto pitää valita sen Salliselle. Ja Sallinen saa siellä sitten Müllerin kimppuun. Se on uudestaan Koivisto. Kaksinkertainen Ruotsin mestari siirtyy tulevaksi kaudeksi takaisin SM-liigaan Kärppien joukkueeseen. Määttä. 2 minuuttia heti kuluttua pelattua ottelun toista erää ja Suomen hallintaa tämä nyt jälleen on ollut tämä erän alku. Ja tällä samalla tavalla toivotaan, että homma toimii. Ja sitten tämä osa Lammikolla Lammikko tulee hyökkäys alueelle. Syrjissä vahvan kauden pelata Lammikko, mutta maali eli edelleenkin avaamatta ja hieno syöttö. Ja siitä pääsee painamaan Harri Pesonen suoraan pastista, mutta Strahmaier torjuu vahvasti tuolla Saksan maalilla. Joka tapauksessa Lammikolta hyvä nousu ja Harri Pesonen pyyhkäisee siitä ensimmäisessä MM-ottelussaan. Tuli Lammikolta erittäin vahva hyvä nousu ja hyvä on myöskin Pesosen nopea veto.
Mari Vesonen kaksi viimeistä kautta ollaan Knaussa pelannut tämä pelaaja. Kaiken kaikkiaan hän Sveitsin liigassa yhdessä kautta Vesonen on pelannut ja kuulunut myöskin Suomen arvokisa miehistön ja arvokisa voittomiehistön, joten ihan oikea asia tavallaan, että myöskin Pesosen passi leimattiin. Antti Suomella on joku pieni vapaapartoinen pitäinen koksi ja annoin koko vasta poissa, kun samaan aikaan avalla Loijalla sitten kiekko hänelle tulee näitä, ei saisi tulla. Ja niinpä sieltä pystyy Saksa pelaamaan viivalta. Pytöllä vetää, sitten on Pesosen seuraavana iskeä kimppuun. Ja jälleen Saksa tämä nelos kokoonpano, jossa pelaavat siis Schütz, Stahoviak ja Tuomi. Tuntuu olevan kaikkein vahvin. Tämä päättyy kuitenkin paitsi Ooni ja Kiskelulle viedään aloitus. Siinä kuitenkin ensin Kilharhaloju Lammikolta ja sen eteen iskee Saksa valittavasti. Suomalainen oli jäälle. Oksanen, Björninen, Antila. Käsäksellä muodostaa niin Nikos Turmini ottava koko verran. Turhan on San Joseen pelaajia. Ensi kertomme muuten MM-turnaussa teki 28 täppää tällä kaudella. 26 täppää arvallista tällä kaudella. Oksanen puolesta kentästä Antila perään. Oksanen. Ja sitten viivalle takaisin siihen Oksaselle Vyöninen keskustaan. Vyönissä syöttöönnytys menee tuonne Maaninen saakka. Ja niinpä sitten Stromayr katkaisemassa peliä. Vaati Oksanen yksi näitä kotien nimiä, joka on noussut ja tällä kaudella maajoukkueeseen. Samalla tavalla voidaan todeta myöskin Nikolas Matinpaloista puolustajista. Siinä on kaksi isoita nimiä ja yllätysnimiä, jotka kiilasivat lopulliseen MM-joukkueeseen mukaan. Suomen hyökkäysmän aloitus, kun pelattuun 3 minuuttia ottelun toista erää. Tyrinen voi palauttaa ja Freemanille kiekko ja Freeman jättää takana olla Oksala, kun ne vetää sieltä. Antila Vaarinen kanssa ja saman tien suunnassa, että paikka tulee, mutta sitä ei pysty. Ei Antila eikä Tyrinen viimeistelemään, niin kyllä se hyvä katto keskialueella. Ja kiekko ajautuu mutta kai Vismanille, koska ne pelaaja, joka koko kauden tosiaan pelasi aivan liikaa. Saman tien jälleen sitten hyvä poikittais syöttö. Ja sieltä edelleenkin Antila pumppaa menemään, Vaarinen veto, Björnin pitää ränni kiinni, pelaa kiekon Oksaselle. Ja tällä ryhmällä näyttää olevan nyt jo myöskin kohtuullinen lento päällä, kun kiekko vaati Deltalle. Ja siitä pääsee Lehtonen tykittämään, mutta vetää ohi. Nyt pitää saada sihti kohdalleen. Rantaselta vahvat pyöräytykset viivasta, kun vaihtaa jälleen ykkösyrittäjä jäälle. Ja samaan aikaan leivotaan suomalaista ajaa sinne jäihin. Hartikainen ottaa siinä rinnalla, sitten luottavaa Lehtonen kaksikkoon ja Lehtonen pääsee kiekkoon antaa keskustaan hyvin. Hartikainen nyt pyörii jälleen näyttävästi peli, mutta kuka viimeistelee. Jo harmia toistaiseksi ainoa maalitekijä, J.C.B. Terkka pääsee väliin, pelaa Tiffelsille. Ja Tiffels vuorostaa sitten menettää kiekon Lehtoselle. Lehtonen, joka on ollut käytännössä melkein supermies, kun mietitään näitä Suomen voittavia arvoturnauksia, olympiavoittoja, kahta maailmanmestaruutta muun muassa on ollut Lehtonen voittamassa. Ja takonut hurjia pinnamääriä näissä turnauksissa, joka on näkyvällisessä syyden joukkueessa, samassa joukkueessa kuin Juho Lammikko, jossa molemmat myöskin tulevalla kaudella jatkavat. Keskialueella edelleenkin kiekko pomppii ja sen Rantanen pomputtaa tuonne Lehtosen jalkoihin. Nyt tulee vähän hätäinen avaus. Ja Manninen ajetaan tuonne Suomen alueelle, sitten jälleen hyvä kiekko riisto. Ja siitä sitten joudutaan jälleen pikkuisiin vaikeuksiin. Hyvin tuossa Rantanen tilanteen kuitenkin vahvana pelana selvittää, vaikka vähän vaikeuksia joutuikin. Ja vaan Hartikaiselle Saksa iskee kiinni, kun Suomella on pitkä vaihto alla. Hartikainen Yhdysvallat on ainoa maalintekijä ja sieltä tulee sitten tällainen avaus, joita Suomella nähtiin valitettavan paljon Yhdysvallat ottelussa, eli pitkä kiekko. Saksa iski heti, kun näki, että tilaisuus tulee. Siinä tuo ahkeus se veto ja Strahma, erinomainen reagointi. Siinä nelosketta parasi tilanne toistaiseksi tässä erässä. Oksanen tosi koska Saksa tällä kaudella oli yksi joukkueen tärkeimpiä leikkiä, mutta nyt on Saksalla aika hyvänäköinen pyöry päällä, jonka katkaisee kuitenkin Hartikainen ja pelaa fiksusti Sakari Manniselle ja nyt on suuri pääsee vielä viimein vaihtava Manninen kuitenkin teistää vielä kiekot sieltä itselleen ja tarjoilee vielä laitaan. Kahva kohtuu jo kenttäinen niin myöskin Sallinen ja jälleen hyvällä vahvalla karvauksella Suomi pyrkii syöttämään poikittain ja tuo katkaisee kuitenkin Stahoviakkeen ja pelaa laitaan. Raider.
Sainen syöttö siihen rinnalle, Stahvia kuudelleen, elähtävä pommassa syttynyt ensikertalainen tulee Suomen alueelle, painaa päätyy, saa kimppuunsa Kiika Koiviston, rinnalla on Justin Schütz, hänet lanataan sinne kumoon, ja näin Suomi tuotilanteen selvittää 60 kohta Latviokkelu toistakin erää, ja numerot edelleenkin 1-1, Kakko, Kakon syöttö jälleen keskustaan, jolla hän tavoittelee Harviaa. Saksa on tuollainen yksinäinen isku, sieltä tulee, kunnes sitten Eillä painaa kiekon maalin taakse, tavoitellen sieltä sitten Sturmia, sen Suomi pystyy selvittämään, avaa nopeasti kakonen kakko kääntää laitaa uudelleen, tähän päättä nousee tukemaan hyökkäystä, painaa tuonne päätyyn, saksalaisvalioita tulee maalitaan ulos ja lähtee ulos jälleen sieltä, erinomaisesti tämä Ingolstad ja Wolfsburgin maalivahtio on pelannut tässä ottelussa, hoitanut vähättäjä tilanteet hyvin ja mainioisesti Wismar Navas keskialueelle. Ja tuossa syöttö menee suoraan suoraan saapaan Arvia kääntää jälleen hyökkäyksiin. Ja yleisö villiintyy jälleen, kun Suomi tulee hyökkäys, on Arvia tukku. Ja sieltä löytyy sitten toiselta puolelta Mika Seppala. Seppala maalin taakse. Sallinen antaa kiekon mennä tuonne Harri Pesoselle. Pesonen. Ja Pesonen väkisi tulee esiin sieltä ja komeasti tuleekin. Mutta viimeistely loppuu edelleen. Mutta joka tapauksessa illalla on tällä hetkellä hyvän raihin päällä. Ja sen myöskin yleisö aistii, kun Lammikko seuraavana piistaa Seppälän liikkeelle. 7 minuuttia pelattu. Seppälä hyökkää alueelle. Kasperi Kapanen löytyy lainasta ja Kapanen vuorostaa maalin takaa. Käyttää tuota vahvaa hyvää luisteluaan hyödykseen, mutta pääseekö syöttämään vielä? Pääsee syöttämään Freeman! Ja sitten jälleen on hienomasti mallissa, mutta painioisesti Straumajien näkee tilanteen. Ja vieläkään ei sitä johtomaalia, joka on kaivattua johtomaalia tule. 1-1! Pakko todeta jälleen kerran sellainen asia, että Nokia Arena, tämä on aivan loistava kokonaisuus ja tämä on hieno. Jää tuntuu toimivan todella hyvin, pysyy laatu hyvänä. Yksi asia, mikä mä oon ainakin kiinnittänyt tämän vuoden aikana, että kun annetaan lainan kautta syöttöjä, selkeä syöttö, joka kiekko pysyy jäässä hyvin tasaisena ja näin, niin se pomppaa. Noista keltaisista listoista turhaan monta kertaa, niin kiekko nousee todella paljon ylöspäin. Sitä kautta hyökkäysalueelta kiekkoja karkaa, koska se yllättää puolustajat. On vaikea antaa pitkiä laitasyöttöjä näin, koska kiekko elää. Vaikeuttaa sitä pelaamista, varsinkin Pohjois-Amerikassa totuttu paljon käyttää laitoja, miten kautta kiekkoa siirretään täällä. Jostain syystä siinä on ongelmia, näin on ollut erittäin mielenkiintoinen sellainen asia huomata. Mutta tällainen asia, yleisö on taas palannut energiaan täällä, kun Saksan maali halva sekoidaan lopussa, mutta nyt on taas energia korkealla. Toistaan 41 toista erää jäljellä. Strala ei kerrottu kaiken kaikkiaan 10 torjuntaa. Jussi Onkin on tässä erässä ei yhtään. Se kertoo siitä, että ensimmäinen Riikka Seista on mennyt töihin. Voisiko sanoa iloisten tähtien alla ainoastaan se viimeisen on vielä antunut. Tuleeko siihen nyt sitten muutos seuraavana, kun Kapanen pääsee nousuun ja tulittaa sieltä. Ja Strala ei jälleen kovaa isoa ottelua. Saksan maalivalleista on Nepa Diasa ja Niederberger pelasi ensimmäistä kunnia hyvin pelasi hänkin. Ja Saksan vasta hyökkäys, että meni Lee Kahun. Tarjoille laitaan Peterka. Peterka poikittaa syöttö viivalle. Ja sieltä fiksusti jälleen tuonne maalikulmaan vaarallisesti. Ja siitä haetaan keskeltä syöttöä. Ja Peterka kaadetaan. Ja sitten tulee Suomen ensimmäinen rangaistus, joten nyt katsotaan sitten mikä on Saksan ylivoiman pelin malli, kun Juho Lammikko saa 2 minuuttia. Kirjoittaminen on rangaistus yhdä, kun Lammikko kaataa siinä saksalaispelaajan J.J. Peterkan. Eli John Jason Peterkan. Buffalon mies teki tällä kaudella tosiaan 12 maalia, noin 20 maalia ottanutta syöttöä. Ja nyt on tämän tuon yksi jälleen tällainen mielenkiintoinen piste, kun Saksa pääsee pelaamaan ensimmäistä kertaa ylivoiman peliä. Suomella oli yksi ylivoimainen ottelu ensimmäisessä erässä, kun Marcel Nybers istui rannassa aitiossa. Ja nyt sitä tuttuun tapaan jälleen Suomen alivoima 2-2. Jörnin Nassila aloittaa nyt jo toinen alivoima pari. Menee rikki, koska Lammikko istuu penkillä. Ja siellä on Seppaliksi, joku toinen pelaaja, joka on lopussa. Tämä kuitenkin hoitui
ensimmäisenä hyvin tuttuun tapaan jälleen Björnsenä loistava aloitus. Ja siitä sitten menee Saksalla se parikymmentä sekuntia vähintään, ennen kuin se pääsee hyökkäämään tolleen, mutta sieltä se tulee nopeasti. Ja poikittain syöttö ei, ja käy sittenkin keskellä pullon, vaikka Dominique Cabun rientääkin sieltä sinne, että sieltä tähän menettää, mutta paitsiilla se on. Kolmekäntään on se vaan ottanut Dominique Cabun, niin tuossa Buffaloissa, Pittsburghissa ja Chicagossa. Poimien kisoissa 7 tehopintaa, 6 tehtävän kisoissa 7 tehopintaa, joten Cabun on aina mukana ollessaan erittäin vaarallinen pelaaja. Oli muuten aikanaan juniori aikana Leon Draisaitlin ja nykyisen NHL supertähden kanssa yhtä aikaa monta kertaa myöskin samassa kentällisessä, kun Saksa pelasi näiden nuorten vahvaa, hyvää näytöstä. Nyt on sitten muukin, että näyttämässä Saksalla näissä kisoissa, kun poikin tässä tulee jälleen siirpää Oksanen väliin. Ja Oksanen parinaan siellä Jere Salinen, niin tuttu luomittava sopimus hänkin. Ja Suomi tällä hetkellä puhuttiin ensimmäisen vajaan minuutin alivoimaa ja hyvin päädyttiin. Seuraava Saksan syökkäys tulee sieltä kahupainaan, niin on jälleen laitaa. Ja sinne jää hoitsee Schaider viivalle tulittamaan. Schaider kääntää sitten ja hakee täältä laidasta Fischbuumin. Ja nyt lähtee sitten kahuun vuorostaan pyörittämään peliä. Suomi tiiviin siinä edessä kahuun jälleen. Löytääkö hän naulaa vai tuleeko sieltä syöttö vai tuleeko sieltä veto? Schneiderin syöttö tulee ja poikittain syöttö Cahunille, joka joutui onneksi ottamaan haltuunsa. Ennen poikittain syöttö vaarallinen ennen, että viisi kotiin vielä ylipoima ennen Schneider jälleen maalin kulmalle. Ja Tiffels on siinä vuorostaan ja pääsee nousemaan, nostaa yli maalin, tai se nostaa vielä ylärimän kautta, joka tapauksessa Saksa on ollut vaarallinen tässä ylipoimalla. Suomi katkaisee, kuten mikä vielä jäljellä. Ja pelattu reilut 9 minuuttia ottelun toista erää ja numerot jännittävät 1-1. Saksa viimeinen ylivoima, Kasparikas kotia vielä jäljellä, kun siellä on puolustaja Vispana nostaa lyhyen kiekon ja tarjoaa pakikaverilleen ja Wagnerille. Sitten hyvä katko tulee sieltä ja 2-1 Anttila Björninen, mutta viime hetkellä Anttilalta katoaa siinä kiekko. Björninen paikkaa kuitenkin tilanteen hyvin ja näin tämä kaksikko hoitaa tämän loppuun vielä muun muassa kotiin ylivoimaa Saksan jäljellä. Saksa tulee hyökkää alueelle. Mutta se ei tuota tulosta, joten suunnitellaan vahvan hyvän alivoiman. Sekunti kuin rankkaan, sitten vahvikolla jäljellä. Tässä näkyy tuo poikittaisyöttö. Cahun ei päässyt siitä suoraan lataamaan, niin niinpä eteen, että Mikael Seppälä. Ja torjuu ennen kuin Pokinoron tarvitsee peliin puuttua. Lavikon valinna syöksymään aitiosta pois ei, ja sitten Suomi ottaa jo ykköstyrkin kaksi hyökkääjää, eli Manninen, Rantanen, Kehiin, Manninen, anteeksi, Manninen ja Rantanen nimenomaan hakeelle tulee kentälle, kun Lammikko lähtee juuri vaihtoon, käy yhden katkon tekemässä siinä ja selkeä sitten vaihtoon, hän siitä lähtee, ja näin Suomi on täysin lukuisa numero, kun tulla siis yksi ratkaisuus ottelussa toistaiseksi, sitten painaa jälleen siinä aika vaarallisesti suomalaiset laajat, ja siitä tulee kampiuksesta ratkaisuus. Ei auta mitään. Siinä ei todella kauan ainakaan. Se kuuluisa nokka puhistakin seuraava mies komitetaan aitioon. Ja näin ollen sitten 2-minuuttinen Suomelle tulee. Timo Hartikainen on siellä pelaaja, joka rankaisi aitioon komennetaan. Siinä se tilanne näkyy vielä. Joten ei auta mitään. Yhdysvaltotelun aina maalitekijä. Äsken Artikainen rakas aitioon, joten nyt jos koskaan tietysti nyt pitää olla pää kylmänä. Olihan siinä kieltämättä vähän sellaista kevyttä sukelluksen pakuakin, mutta kuitenkin jalka jäi sinne saksalaispelaajan jalkoihin. Ja nyt välittömästi toinen ylivoimapeli. Sovitettiin on täysin lukuisena ainoastaan 19 sekuntia. Ja tietysti tällä menetelmällä Suomi ei tätä rallia kyllä hoida, vaan nyt pitää hoitaa peli 5-5 vastaan. Björninen jälleen aloituksessa omalla alueella ja se pistetään uusiksi. Kavereiden ainoittelusta välikinä Suomen 2 jäähyä. Yeah.
Jörinen tänään 62. maapuolijana painassa luotettava aloittaja todella kovalla rytillä vielä aloituksia. Ja se tarkoittaa aina vähintään 25 sekuntia ennen kuin kaveri pääsee hyökkäämään. Ja kun tietää vielä, että siellä on Suomella tämä sotkansikko, joka hommaa pystyy hoitamaan. Ja nyt on vähän näköjään kuutettu pikkuhirvoita porukkaa ja Peterkaa on kiipokassa siellä. Ja siinä on sitten välissä myöskin Jörninen. Ja kyllä siellä Anttila myös toisen alivoiman hyökkäjänä lopulta on. Aloitus voidaan kuitenkin Suomen alueelle jälleen. Loppukiekko sieltä tulee ja korkealla pelaa Olli Määttä. Siinä pelaa ja siinä viihdytys tulee. Vasta parikymmentä sekuntia, tarkalleen 21 sekuntia on rangaistusta kulunut. Ja numerot ovat 1-1, 9-43 on ottelun toista erää jäljellä. Ja Saksa kokoaa jälleen tuon erittäin vaarallisen nyrkin, jossa Moritz Seiden yrittää peliä viivalta, mutta niin hoitaa jälleen Vyörinen tuon tärkeimmän tehtävän. Oikeita aloitussuorituksia Vyörisellä toistaiseksi. Seider. Ja sitten Vikkelä jatkaisen Kahunin katolla laitaan. Ja sieltä sitten vuorostaan tuo kiekon Peterkka sisään hyökkää Salonen. Peterkka pääsee pyörimään. Peterkka ja Kahun ovat olleet samantyyppisiä pelaajia. Vikkelä pääsee pelaajan Vikkelässä. Sitten Peterkka näin Pitbull käyttää kiekkoa jälleen Kahunin, joka on tällä puolella vetämässä suoraan. Veto hakemassa sellaista edellä. Tulee nyt tulee paikka tässä, joka vaaran paikkaa. Olihan torjuu. Siinä se oli vielä selviä, mutta ikään kuin Saksan loittava paikka, se oli täysillä voin paikka. Ja uutta on näköjään tulossa, kun kohta päättää seuraava kerran tulittamaan sen. Suomi kestää vielä ja kiekko keskellä luonen puolelle. 50 sekuntia jäljellä Saidarille. Kääntää nopeaan hyökkäykseen jälleen. Tuli pääsee nippalaapa laittamaan, mutta väylää on voita, väylää on paljon. Nyt on pakka vähän sekaisin, yli menee onneksi. Kiekko pysyy kuitenkin hyökkäisellä, Kahun edelleenkin yrittää peliä. Ja Suomen ei ole tiivinä siinä edessä. Tarkkaavaisena toisella puolella, tuolla vasemmalla puolella on koko ajan yksi vapaa pelaaja, sitten tulee korkea veto, menee yli maaliin, siellä Peterkka koko ajan ottaa syötön, mutta tappaa kiekon itselleen, ja Kahun ohjaa siinä peli ja näyttää Tiffersille, mitä kautta kannattaa pelata, sitten kun Seiderin vuoro uudelleen, sitten pistetään Peterkkaa kiinni, Kahunia haetaan, ajaa varsinkin kotia vielä jäljellä rankaisuista, kun Kahun jälleen kiekokassa, Suomi on aika kovassa pinteessä, Seider, sitten Kahun! Ja vielä tarjoaa siinä Peterkalle, ei mene, Seider, kestääkö Suomi tämän vielä kerran, Kahun pääsee kiekkoon. Suomi täysilukuinen, Seider käyttää vielä sitä, sitten tulee poikittaisi syötä ja vielä nolla kuulosta, veto tulee. Ja kiekko myöri etenkin Saksan joukkueen hallussa, Suomi täysilukuisena, kun vajaa 18 erää jäljellä kaksi peräkkäistä jäähyä. Ja nyt pitää Leijona Viisto pistää kyllä pakka todella kuntoon. Saksa vielä pitää kiekko tuolla Suomen alueella Wisman viivalla ja Wisman siihen rinnalle. Tällä kertaa valitakin Reversille, Revers maalin taakse ja vieläkään ei Suomi pääse kiekkoon käsiksi. Gaster ja viivalta Wismanin veto ja painuu rekkuun. Ja Saksa ottaa 2-1 johtoaseman. Puolustaja Kai Wisman kulittaa tämän armottoman myllyn päätteeksi. Saksan 2-1 johtoon ja kyllä tässä leijonaviestöä koulitaan nyt todella kovalla kädellä. Kai Wisman avausmaali tässä turnauksessa. Kosteli pelaaja, joko AHL-liigassa teki tällä kaudella 9 tehopinnaa. Suomi joutui pelaamaan valtavan pätkän näillä alivoiman pelaajilla, plus sitten Hartikainen, joka tuli tuolta rankaisaitiosta, ja Wismanin veto painuu sieltä pelaajien vaivojen takaa ohi olkivuoran. Ja onhan tämä Jussillekin ollut aika raju peli kyllä. 7 torjuntaa kertynyt vasta ja 2 kertaa on rekku jo heilantanut, joten nyt jälleen joutuu Suomi sitten selkä seinää vasten. Kutohan on tietysti ollut selväksi jälleen kerran se, että rakkaistuksia tässä ei voi eikä vaan ottaa. Sitten on hakemaan tasoitusta. Ja sitä tasoitusta hakee nyt Sammisen kokoonpano. Kakko odottelee siellä maalin edustalla, kun siellä painaa Seppälä jälleen kiehoittanut, kun ei ränkikestä kautta Ville Pokalle, Ville Pokka Aremialle. Aremia maalin taakse vuorostaan sitten uudestaan keskustaan. Ja Suomi yritti hakea tuon keskelle suoraan vetopaikkaa Seppälä kiekkoa hakemaan. Saa perässä Aleksander Eerikin taristaa kiekko Seppälä, teekö lähtässä hirveitä vaikeuksia on. Tolpasta käy jälleen lähellä, oli Saksan kolmas maali. Ja sitten Juho Lampikko rytnistää sieltä 61. Eli Noritse Möllerin kemppuun. Sitten vedetään suomalaisella ja Noritkoa hyökkää Salueella. Ja sitten lopulta jälleen kiekko Suomen joukkueen hallussa.
5.30 jäljellä on tullut toista erää. Saksalla 2-1 johto. Leikkosen syöttö menee tuurin lauta, menee kotiverille ja menee lankikona. Lankikon poikittain syöttö on pikkuisen liian vaikea jälleen. Ja niinpä Saksa pääsee katkaisemaan. 2 vuotta sitten tosiaan alkusarjassa 2-1. Välierissä 2-1. Olivat tiukkoja pelejä, jotka Suomi siis voitti. Numeroin 2-1. Silloin Tomi Söderholm oli valmentajana. Nytkin Saksan maajoukkueessa apuvalmentajana Pekka Kangasalusta, kun siellä ovat tulleet viime vuosien aikana sekä Ville Peltonen että myöskin senior advisorina Kari Jalonen, nykyisin senkin päävalmentaja. Avaussyöttö tulee kuin tuleekin laitaan ja sieltä niiden täältä seuraavana Kasperi Kampanen. Kampanen antaa loistavasti sinne sekin Lepaa! Lepaa oli hieno hyökkäys ja Lepaa tälle. Kampanen tarjoilee siihen loistavasti ja sieltä lähtee sellainen kanuna, että nyt ei Stalmeier mahda yhtään ketään. Sekä Lanninen kanuna pohuu ja näin Suomi tasoittaa ottelun. Kahteen. Sakari Manninen, suuri nimi suomalaisessa menestysjääkiekossa. Tässä on tuo Saksan edellinen tilanne vielä, mutta nyt tulee sitten Kasperi Kampaselta loistava syöttö ja mikä paukku. Manninen olympiakisoissa 7 tehopinnaa. Kahdessa maailmanmestaruus pöttöön päättyneessä turnauksessa on nyt tehopisteitä kertynyt yhteensä 21, joten Sakari Manninen on mies paikallaan. Ja nyt tulee todella arvokas tasoitus kahteen. Kun 51 on tullut tänään jäljellä. Siellä tekee loistavallisesti ja Kasperi Kampanen on syöty ja Miikka Koivisto. On ilma yhdessä kutattu, kun Suomi tasoittaa tullut kahteen. Ja nyt sitten. Toivottavasti nyt se on lähdistetty ratti oikeaan asetoon jatkamaan legendaarin ralli päälle. Mutta tietenkin koko ajan muistaa se, että Saksa tulee vaarallisesti jälleen vasta hyökkäyksen. Kaste ja haetaan. Ja tämä tiedä siitä myöskin peli poikki. Kun Saksa tulee hyökkäykseen ja näin saman tien tulee katko. Olipa todella huipputärkeä paikkaa tuo. Maaliin sinäkin ruuan paine 2-15 tuppauttia rallaa, kun Suomi tasoitti ottelun. 32-26 Kai Wissman kahteen yhteen Saksalle. 34-9 Sakari Manninen kahteen Suomelle. Tosiaan tämän kauden maahanliigassa pelannut Sakari Manninen on viisaannut ja Vegasissa näyttöpaikkaa ja ei halunnut tosiaan jäädä tuonne Pohjois-Amerikkaan odottelemaan tätä haastaa paikkaa, vaan olisi tullut aiemmin esityksen leiviin mukaan ja nyt tuli myöskin avausmaali MM-turnauksessa. Manninen pelaa 4. MM-turnausta ja Kasperi Kampaselle. Maalisyöttäjälle tämä on toinen MM-turnaus. Kasperi oli mukana 2018 MM-kisoissa ja teki silloin 3 täysosumaa. Mutta tietysti niin kuin sanottu edelleen, legendaarinen Tapulan asema siellä on, vaikka molemmat ovat 2 maalia ovat tehneetkin, mutta joka tapauksessa tilanne on aivan erilainen kuin tuossa hetkiä aikaisemmin. Kuleppisa on Valmi pystynyt selkeen. Päästään jälleen peliä jatkamaan numeroista 22-25-27. Ottelun toista erää on jäljellä Suomi tarjoaa näköjään kannattajille ja sekä täällä että myöskin kotikatsomassa niin, että koko rahan edestä ja sydämen tykityksiä sitä enemmän vielä. Ja ykkösä kuormitetaan nyt Manninen aloituksessa. Lehtonen nappaa kiekon itselleen, sitten painaa Rantanen tuohon kimppuun. Sainen on kuitenkin välissä. Lehtonen on ottamaan pakkiparina, kun nosto tuolta Saksan puolustuksesta painuu pitkäksi ja Suomi saa hyökkäyspään aloituksen. Siinä näitä paikkoja vielä Maximilian Kasteri ja sitten Kai Wissman ja siellä on. Siinä Saksan maali ja sitten tuo Kampasen loistava esityö ja todellinen jytky. Sieltä lähtee se legendaarinen jytky. Tuli iso jytky ja odotetaan 2-2. Alusuunnan jälkeen kiekko pienessä tilassa. Rahtanen, Hartikainen siellä pyörivät
Artikainen siirtää jälleen vähän kevyempiä miehiä syrjään. Tällä kertaa se on Maritse Saiden, joka ei saa otetta millään hartaväestä alueen mutta viimalle. Peitonen pommittaa sinne maalin kolmalle ja nyt tulee rangaistus myöskin. Ja se on tulossa Saksan joukkueelle, jolloin se lähtee valitaan pois. Tulkittaa kuitenkin kentämällään jälleen ja sitten lähtee myyry. Ja päättyy se myyry maaliin, niin että vielä hattuna ohjaa. Rata rappaa kiinni itselleen. Hataan tulee Björninen ja sitten Pilli soi. Ja siitä tulee saksalaisen rangaistus. Toinen tässä ottelussa ja ensimmäinen tässä erässä. Suomelle tarjoutuu loistava mahdollisuus, kun 4:46 on erää jäljellä. Tässä halausoperaatiossa saksalainen ottaa pikkuisen liian voimakkaat otteet joukkueen kapteeni Moritz ja Müller 2 minuuttia. Numerolla 91 piirrettävä Müller on saksalaisen jääkiekkoon ja seuraajääkiekkoon suuria ikoneita. Pelannut Berliinin organisaatiossa vuodesta 2008 saakka, mutta nyt sitten ylivoimalla ensimmäinen ylivoima mylläkkä. Ja katsotaan millä tavalla tuo ensimmäinen ja ykkös ylivoima tässä tapauksessa hommansa hoitaa. Tuttuun tapaan jälleen Leikonen pyydettää viivalla peliä ja sitten tuo neljän kovan miehen rotaatio, Manninen poikittain, Artikainen, Rantanen, Manninen ja Manninen takaisin Rantasen ja Saksa iskee ahnaasti kiinni, mutta niin iskee myöskin Suomi. Kärjellä pääsee kiekkoon, niin täältä hommaa pyörimään. Sallinen on Mannerissa maskimiehen paikallaan, kun yleisö tähän janomaan. Tätä katsa janomaa johtomaalia, Leikkonen levittää peliä jälleen. Manninen takaisin Lehtoselle ja sieltä paukkuu ja sitten tyhjä on ja tyhjä on eikä ole kauaa tyhjä, koska se on yli kaimalla todella näyttävä hieno maali, jossa ensin loukkaus vähän epäonnistuu Rantaselta, mutta Manninen on musiikkapuolella valmiina eli ollaan niin, että tuossa legendaarissa musiikka-asennossa ja lusikka-asennossa lyödään kolmeen kahteen tässä ottelun Suomelle ja ylivoimamaali. Jokohan tämä alkaisi vapauttaa Leijonien peliä. Siitä vielä uudelleen piiska viuhantaa ensin Rantaselta ja selkeä ne viuhantaa Sakari Mannisen pyyhkäisy. Jälleen Jere Salliselta loistavaa vastipelaamista maalin reustalla. Ja Suomi on 3-2, 5-5-6 ajassa. Ja se tarkoittaa sitä, että kun edellinen maali seutujessa 34-9, niin Suomi on tässä jälleen ajan 2 minuutin pätkällä. Nyt värkännyt 2 maalia. 3-2, Suomi johtaa. Ja nyt katsotaan sotaria, mitataan sitten, miten Suomi tässä johtoasemassa kestää. Ja pitää pakan tiukkana ja tiiviinä. Oksanen näyttää, että totta kai se pysyy kasassa. Kotipalo. Kovaa kamppailua siellä Saksan puolustuksella on hytellä kamppailla siellä Suomessa lajakassa. Saksa riistää kiitosella itselleen. Pompun jälkeen jälleen aika vaaran paikka. Sieltä tulee Peterka. Voikin taas syötyä, nyt on hukkua. Kyllä nurmi niin paljon, että sillä on osa makaa jo otinorra päälläkin. Uudestaan Peterka laidasta. Hyvin hän siirtää siinä Niklas Riemannin syrjään. Riemannin hyvä karvaus kuitenkin toimii. Ja Suomi iskee ja Anttila nappaa keihon itselleen, saa kippuunsa Moritz Möllerin. Sitten on Riemannin kuorma seuraavana. 17 minuuttia täyttyy ottelun noin toisesta erästä. Ja Suomella tällä hetkellä 3-2 johto. Saksa rakentelee seuraavalla hyökkäästä ja sieltä se lopulta tuodaan Suomen alueelle. Niillä pistä kuitenkin riistää kiekon. Täältä lyö rannin kautta ja sitten enää on noin kapopuora. Hänet pysäytetään tuota takaa tulee avausvalitsevia armia, jota kamppailee uudestaan jälleen. Sieltä hiukkataan Teri Müller, mikä se on Mikkelen tahuun. Tulee ränniin, sitten liikutaan Sallinen seuraavana. Ja Sallinen kiekko on ennättää ensimmäisenä ja sitten seuraavana paukkuu. Mutta keneltä paukkuu? Koivisto. Jostain vähän lähetetään sellaista pelaaja armia rappaa kiekon uudestaan itselleen pelaa keskustaan. Ja kyllä tällä hetkellä Suomi pojalla on aika hyvä drive päällä, kun 2.5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Tässä erässä siis maalintekijät Kai Wissmann, Sakari Manninen 2 kertaan. Avauserässä Joel Armia ja Marcel Nöbels. Tässä vasta hyökkäys tulee, Suomella on pikkuisen vaihto keskelle, kiekko menee keskelueen puolelle. Ja saman tien jälleen Moritz Seider rullaa siinä. Erittäin näyttävä, hyvä muistelija tämä 22-vuotias Dietrich pakki. Lähtee vaihtoon kuitenkin torvalla alueella. Pelaa kiekko suoraan Kasterille, Kasterin viivalle. Ja sieltä Kai Wissmannin vuoro seuraavana nostaa roikkua. Yksi roikkuu jo häkkiin mennytkin. Sitten vähän uudelleen. Suomi on alueellaan ja aika hyvä näköinen paikka. Se tulee kaivaa katsomastaan. Hyvä leikkaus sieltä ja sitten täytyy tulla. Jälleen kappa
tänään heillä oli Suomen neljäs maali. Saksa tulee nopeaa vastahyökkäys ja Kasperi Kappanen. Nyt on nähty jo parasta Kapasta sikäli, että tuo luisteluvoima ja harhautusvoima on ollut jäätävän hyvää tässä ottelussa. Ja sitten jälleen pilli soi. 1.37 ja siitä tulee rangaistus ja tietysti kovaan paikkaan, kun se tulee Suomen joukkueelle. Palata tuohon Ole Steinerin, mitä ennen peliä keskusteltiin, niin hän on kyllä erittäin kypsä kokonaisuus ja todella hieno seurata, että on läsnä koko ajan. Pelaa tunteella, pelaa rajamailla, mutta kun tullaan vaihtoon, niin se heti se alku, niin otetaan pikkasen happeen, koitetaan palautua sen jälkeen. Esimerkiksi ylivoimien jälkeen, niin hän haluaa käydä asioita läpi joukkuekavereiden kanssa, mahdollisesti valmennuksen kanssa, mitkä ei toiminut, miten se tehdään toisella tavalla. Antaa ohjeistusta jäälle, kuuntamalla siellä, antaa pikku neuvoja, että päätä ylös, liikuta kiekkoon tuonne, koko aika on mukana, elää. Pyytää vähän anteeksi, jos antaa huonoa syöttöä joukkueiden kavereiden kanssa ja näin. Että sellainen hyvin vahva vuorovaikutteinen pelaaja, kuitenkaan ei mene rajan yli, että se menisi liikaa asiat tunteisiin. Sitä kautta niin on hyvässä kohdallisessa. Mielenkiintoinen pelaaja seurata. Suomen joukkueen kannalta aivan äärimmäisen tärkeä ja loppu. 1.37 korjataan jäljellä ja Harri Pesonen rankaisi aitioon. Ja nyt pitää tuo 100% pysyä edelleenkin on aloitusarvaa, kun on tuttuun tapaan jälleen toisena alivoima hyökkäillä. He ovat aina aloittajana silloin, kun pelataan alivoimaa. Ja Mörnin tällä kertaa kuitenkin Saksa liistää sieltä aloituksen ja nyt lähtee sitten jälleen tämä vaarallinen viisikko pyörimään. Morissani joutaa viivalta Morissani Sainierre. Vetelee aika harvoimalta nyt vetää liikain Mörnistä, joka peittää vain nyt tuon laukaan ja takaisin vaarassakin. Siinä hakee Lopetti uuden työvälineen ja tulee jo sinne kentälle saman tien, kun Saksa hakee seuraavan paikkaan Kahuun. Pieneen tilan Peterka Kahuun. Nyt Suomi iskee tuohon, mutta Saksa pitää Sainerin kautta kiekon hyökkäänsä alueelle. Sitten jälleen Peterka Sainer. Vieläkäli suurkeasti iskevään sitten on Kahuunin vuoro seuraavana. Ja nyt sitten tulee paikka, josta Vito lähtee ja painuu tuonne rännin kautta. Mutta ei mene pede saakka, sinne on niille fiskuun pääsi vetämään. Ajaa minuutti vielä jäljellä erää. Ja nyt sitten peukut pystyy, että Suomi kestää tämän erään loppuun saakka tämän Saksan ylivoimarynnistyksen. Tällä hetkellä pienessä tilassa ollaan. Ja vetopaikkoja ei löydy, suoria vetopaikkoja ei löydy. Petelikkä toisella puolella, Kahun toisella puolella ei ylisty vieläkään. Jälleen Fiskuhilta kiekko viedään, mutta seuraava ylitys tulee puolustamaali kolmalle. Ja sitten yritetään rynniä maalin eteen, Petelik Kippe tuli siinä. Sitten Saiderilta viivalta, veto lähtee oikeudellaan polvillaan. Ja jälleen Fiskuh käyttää Saiderille. Sitten on seuraavana Kahunin vuoro. Jälleen Kahun tuohon maalin kolmalle. Sitten on Tiffelsin vuoro Kahun. Sekunnit kuluvat, mutta kestääkö Suomi? Anttilaan se osuu ja Anttila möykää sen, mutta suoraan Peterkalle. Herranen aika asettaa 18 sekuntia peliaikaa jäljellä, kun Saksa tasoittaa ylivoimalla ja J.J. Peterka on maalin tekijänä. Ja kyllä tämä on ollut tietysti aika murheellinen peli Jussi Olkinuorelle. 3 maalia on tehtynä ja vain 7 torjuntaa on kertynyt Jussille, joten kyllä tietysti arvottomalla prosentilla Saksa näitä maaleja tekee, niin kuin tässäkin hieno veto aivan yläpenttiin. Ja taas ollaan 6 tilanteen edessä. Saksan ylivoima maali. Suomi teki ylivoimalla 3-2. Saksa tasoittaa 39-41. Peterka maalin tekijänä. Siinä J.J. Peterka, Buffalon pelaaja, ja todellakin 19 sekuntia virallisen pelikellon mukaan jäi peliaikaa vain jäljelle, joten jännitysnäytelmä sen kuin vain kiihtyy ja lisääntyy tässä, kun ottelun 3. erä pääsi alkamaan. Tässä ei enää tehdä maaleja, eikä tehdä mitään muutakaan, vaan kiekko vielä kerran Suomen joukkueen haltuun. Mutta joka tapauksessa on ollut värikäs ottelun toinen erä. Kaikisman 2-1, Sakari Manninen 2-2, Sakari Manninen Suomelle 3-2 ja 39-41 ylivoimalla. John Peterka Kahunin ja Tiffelsin syötöistä 3-3. Dustin Strandmajerilla 12 torjuntaa ja Jussi Olkinuorella vain 7 torjuntaa. 3-3, kun lähdetään RKK.
paljon pohdittiin tuota Suomen toinen erä meni valitettavasti näihin jäähyihin, joita oli kuitenkin liikaa, eli kolme kappaletta ottelun toisessa erässä. Saksalla on nyt tähdessä kaksi ratkaisusta, yksi kummassakin erässä, ja sitten jännittämään ja katsomaan, millä tavalla tässä ottelussa käy. Tullaan tämän tuon kolmanten erään, hän on varoittaa 3-3, ja Sakari Manninen, kahden maalin tekijä, johtaa teille ykkösyrkkiä, Hartikainen ja Rantanen tuolta palata hyökkäinen Leikkonen ja ottamaan puolustajan valinnan. Ensimmäinen veto puolesta kentästä Mattiselta ja sieltä rientää Rantanen kahdella palalla kimppuun. Yhtä ottamaan tulee viivalta vastaan ja pelaa kiekon Hartikaiselle. Hartikaisen Stormoja ja haitaan. Sitten noin uudestaan saksalaispelaajista. Turve pistää kiekon keskialueelle ja pistää sinne sitten liikkeelle myöskin soramiehen. Eli soramies Turve Kiila loittaa Saksan talikuuden aloitunut kanssa aikaisemmin siellä Stormassa yrkäyttää tässä. Ja hyvä näköinen. Sitten tulee ja Rantanen. Ja loppuun saakka tulee viimeinen syötä ja muutoa, mutta menee viikko koitusta, kun se palaa viivalle. Ja sieltä ensimmäinen nostoidaan hyvin, koska Olli Määttä kohti maalia, mutta hyvin on myöskin Rastin Stalmayr Palina. Joka tapossa erittäin vahva hyvä työ, kun tässä vielä tulee näitä maaleja. Ensin Pistman, sitten Manninen, sitten Manninen. Ja sitten vielä kerran tällä kertaa Peterka. Ja 3-3 numeroissa mennään, kun Suomen hyökkäys vähän aloitus. Fisku, joka pelaa ylivoimaa, pistää kiekon Neversille. Ja Neversille, ja kolmantalla itkellä tässä sitten pelaa Maximilian Kaster tässä kokoonpanossa. Kiekko tulee viivalle. Ja Fisku nostaa sitten portaan päin suomalaiset pelaajaa. Siitä pääsee portaan suomalaiset ja Karpilla pääsee tuolta karkuun. Ja siitä kun tulee, että meidän on maaleen. Ei tule. Siinä alkaa Coca-Cola loistava paikka iskeä Suomiin johtoon, mutta ei onnistu. Kaapo teki nelivuotisten maailmanmestaruuskilpailussa ensikertalaisena 6 komeaa maalia. Olisi ollut herkullinen maali, mutta ei tullut. Joten uutta on lähdettävä hakemaan puolitoista minuuttia pelaa tuolta, kun kolmatta erää kannalta menee mailan poikki kukiekkoon puolustaja Müllerillä, eli 41 Jonassa Müller. Sitten seuraavana lähtee kiekkoon Fabio Wagner. Nöbels, anteeksi Diffels, Cahoon molemmat olivat kiekkoa hakemassa tuolla, kun jälleen kiekko pyörii tuolla keskialueella. Pesonen lammikko, kasvrikapainen hyökkäyskonnikko suunta jäällä. Kuule jälleen Wagner, takaisin Wagnerille ja hyvin on välissä suomalaisesta Harri Pesonen. Taistui juuri tuoda rangaistus ja silloin kun Saksa tasoitti ottelu 3-3, niin nyt voisi Pesonen pistää tämän kiekon rekkoon. Kiitokseksi siitä, että pääsee näyttämään maalintekotaitoa. Saksa kuitenkin hallitsee tilannetta hyvin ja ennen kaikkea Ferenc Kiepers pelaa hyvin tyhjät tulot pois ja nopea avaus keskelle. Tuleeko tuleekin? Ja maalintekijä nopea kolme maalintekijä Peterka tukivan hyökkäys alueen Vaarmatinen. Peterka kuitenkin nostaa lahinta suomalaista lajalla ihan rakennasta päin. Kun pelaa nyt nopeaa hyvää vaihtoa niin kuin pitääkin. Nyt pitää vaihdot pysyä riittävän lyhyinä. Ja Suomen nelonen vähitellen jälleen 2,5 minuuttia pelattu jännityskamppailua Suomen ja Saksan välillä. Numerot ovat 3-3. Saksalaisen maus pitkänä. Riimanten tulee pikkuisen kiire, mutta lopultahan kiekko nappaa sitä itselleen. Ja Saksan nelonen on jäällä, niin kuin Suomenkin on nelonen jäällä. Sitä tulee Vierinen hyökkäys alueelle. Ja Vierinen vedetään ne kumaan, mutta ei tule rangaistusta. Ja yleisö vihettää villisti, kun kiekko on Moritz Müllerillä. Sitten on seuraavana jälleen Patrick Tuomi. Jättää sinne takamiehen paikalle ja taas tulee melko vaarallinen veto. Mutta sinne onkin vuonna tällä kertaa pysäyttää. Siinä vielä tuo Kaapo Kakon loistava irtautuminen, mutta vain se viimeinen ratkaiseva niitti jäi siitä puuttumaan, eli se maali. Kaapo pelaa tänään maaottelua numero 20 ja hän on tehnyt yhteensä 12 tehopinnaa nyt, kun tässä ottelussa hän on saalistanut jo yhden syöttöpinnan itselleen. Ja sitten vuorostaan tuo Jörnisen tilante, josta ei rangaistus ollut, joten on otus on Saksan hyökkäys alueelta. Tällä kertaa kuitenkaan Nikos Turmi ja otusta pystyy viemään vaan sen nostaa Suomi ja saman tien omalla alueella jälleen ollaan nopea maus tulee ja sieltä mennään sitten läpi ja toista kertaa läpi ja melkein ei vieläkään ensin pakko ja nyt sitten seuraavana oli jo Sakari Mannisen vuoro, jälleen nämä vahvat järkäleet, Hartikainen ja Rantanen päätävät tuolla kulmaosassa kiekkoa.
Rattanen painaa perään, Wismanin avaus pitkänä. Siinä pääsee Hevilleen Kalemäliin, niin Lallen antaa seuraavaan paikkaan. Hyvin otetaan tuolta viimalta mukaan ohtavalla. Ohtava pistää kurmaukseen Hartikaiselle. Hartikainen viimalle jälleen. Tämä kertaa se voitikkaa syytä Rattasen, joka on nyt viimalla paikalla. Rattanen uudelleen siihen vierelle. Ja sitten on ohtava korsiaan ohtava maalin turvalle. Ei vieläkään suuri pääse vetämään. Hartikainen kahdella pelalla. Saksa iskii kimppuun. Ja lopulta sitten Alexander Riel hieman nappaa itselleen. Aivan hyvä vaihto Suomelta ja hyvä drive tällä hetkellä on päällä, kun on pelattu 4 minuuttia ottelun kolmatta erää. Lehtonen omalla alueella avaa laitaan ja Suomi saman tien vaihtaa uusia pelaajia jälleen. Seuraavana painaa sitten Kautto, joka pyyhkäisee siinä kevyemmän tien syrjään. Arvia tulee auttamaan häntä myöskin siellä. Ja sitten siinä kyttää Jere Sallinen rinnalla, mutta tuosta kanen keskeltä löydyt pelaamaan. Saksa pelaa keskustan hyvin. Kaster tulee sieltä laidalta sisään, jatkaa siihen takana olevalle Nöbelsille. Sitten seuraava yritys, jonka Suomi pääsee kuitenkin katkaisemaan Saksalla puolustajatavan paikoillaan, joten Suomi pääsee nopeasti myöskin vaihtamaan. Jälleen Nöbels tulee hyökkää alueelle, roikottaa sinne Suomen maalia, epäonnistuu siinä. Ja niinpä Suomi pääsee jälleen katkaisemaan. Sitten lähtee Kasperi Kapanen, siirretään laitaan, Kapanen liukuu itse sinne maalille. Sitten tulee Lammikon syöttö, Kapanen joutuu kiertämään maalin. Mutta tulee kuitenkin vahvana luistelinen esiin sieltä mieleen ja Lammikko pelaa viivaa ja Pokka palauttaa kiekon rännin kautta toiselle puolelle. Ja jälleen Suomi viilettää tällä hetkellä varsin väkevän aloisesti. Mutta kestääkö niin sanotusti kantti pistää kiekkoa seuraava kerran eppuun. Kappaselta erittäin vahvaa pelaamista jälleen. Koko tämä kentällinen painaa päälle. Sitten on Vesosen tuolla seuraavana, mutta Saksa kyllä täytyy nostaa hattua tuossa. Saksa purki tämän väkevän Suomen karvauspelin. Muutamalla hyvällä syötöllä sitten Moritz Seider nostaa kiekon ja nostaa suoraan Ville Pokalle. Pokka pistää pakki syötöllä hommaa käyntiin ja selkeä tulee keskustaan parallinen niin kiekon menetys tulee siinä. Sitten korostaan se kuitenkin paikataan lopulta se paikka Aati Oksanen. Siinä Aattila menetään hetkeksi kiekon, kun pelattu on 5.5 minuuttia reipas ottelun kolmatta erää. Päätyy painaa Oksanen. Anttila rännissä vastassa. Oksaselle takaisin kiekko ja Oksanen leipoo väkisin sieltä itsensä esiin ja pokkukiekollinen valinnus tulee. Ei mene kuitenkaan rekkuun saakka, joka tapauksessa vimpattu on Leijonien paine tällä hetkellä. Oksanen saksa vaihtaa nopeasti, Oksanen pistää jälleen tuolta puolella viimaa paremmalla päätyyn. Anttila pitkä vaihto alla ja sitten hyvin pysäyttää, erittäin hyvin pysäyttää puolustaja. Ja Matikalla kiekko tuolla Saksan puolustusiniviivalla Hartikainen. Manninen, Rantanen ja sitten Lehtonen pelaa rohkeasti. Mailat päreinä siellä, kun Saksa hakee täältä tällä kertaa Stahoviakkia ja Saksan nelonen on jäällä. Suomi on tällä hetkellä ottanut isän otteet, mutta nyt vain pitää maltti pysyä, jotta ei tule takaiskua omaan päähän. Vahvaa taklauspeliä sekä Rantaselta että Hartikaiselta. Ja Manninen koittaa paikata Saksa lyölasin kautta ulos koko ajan. Ja Suomi ei kauaa odota, vaan tulee jälleen ottamaan, puskee sisään, se joutuu Manninen murtamaan ja menettää kiekon ja menettää mailan Sakari ja Sakari Mannisolta katkeaa keskellä maila. Nyt ollaan jo uudessa tilanteessa ja sitten lähtee Siunamo veto, joka lähtee kulta Müllerilta, sen onkin nuora näkee, mutta onpa ollut jännittäviä direktiivitoiden erän 7 minuuttia. 3-3. Tällä hetkellä aika odottava tunnelma, mutta kuitenkin vaihtoaitio niin on pikkasen hiljentynyt sellainen, että ollaan vähän varpailla, että mihin suuntaan tämä peli on menossa. Samalla paistii myös täällä niin katsomosta ja tällä hetkellä sitä eloa ja elämää ihan samalla tavalla on otettu. On vain iso muutoksella, että mihin suuntaan peli lähtee menemään ja sitä kautta, niin pikkasen kaikki pieltää hengitystä ja palkataan. Iso ero siihen, mitä on tällä alkuvaiheella. No nyt yleisölle näin täällä musiikin myötä ja näin paljon pelitapahtumissa, niin tällä hetkellä ne on aika vaisua siihen nähden, mitä ollaan paremmin. Tämä on parankilla tätä kautta vaikka nähdä. Areenassa kun aloitus Suomen puolustusalueelta. Tässä erässä ei tilastomerkintöjä muuta kuin maalivahdeille. 2 torjuntaa lisää kolkinumeralle ja 3 torjuntaa lisää
Strahlmajille. Siinä menikin kun oman pään tärkeä Alonso avaa tärkeitä paikkoja. Moritz Jairer pakki syötöllä ja ohi menee ja kimpuaa sinne jonnekin. Kimpu aloittaa sitten niin, että oli määttää Pouna tilanteessa mukana ja hereillä. Sitten avaus jää keskustaan ja sieltä lähtee se Suomen seuraava hyökkäys. Armia syöttö tulee, kun tuleekin perille saakka. Nyt vaikka pitäisi tulla sinne, mikä koistuu apuun. Viivalla on apu ja sen verran, että siellä palauttaa oli määttä takaisin kiipäinen. Nikola ja Raiti jälleen Eskaan suoraan ja kakko. Ja rangaistusta ei tahdo millään, kun nyt se sitten se käsi nousee. Katsotaan sitten, minkä seurauksena se lopulta nousee sitten. Onko se niin, että Jene Sallinen kommentaa sinne rangaistaan. Yleisö yltyy täällä aivan jättimäisiin huutoihin. Tästä se rangaistus tulee. Ja kyllä täytyy sanoa, että nyt alkavat kyllä jo niin sanotusti tunteet käydä kuumina vähän siellä sun täällä. Ensin siinä kakkua vedettiin laidan ääressä rajusti ja sen jälkeen tuli sitten tuo rangaistus. Tuossa näitä paikkoja myöskin Suomen maalla vielä Sallinen, siis 2 minuuttia. Suomen 4. rangaistus tässä ottelussa. Ja 12.30, 3. erää jäljellä. Ja Saksa kokoaa jälleen tuon tutun 4 hyökkäjän ryhmityksen vahvistettuna puolustaja Moritz Raiderilla. Ja Vyyninen en ties kuinka monen kerran aloituksen tässä ottelussa. Ja hoitaa sen. Ja nyt pitäisi vain päästä omalta alueelta pois ja se hoidetaan. Kyllä Säilölle kykyy tämä kiekkoa hyökkäys alueella. Säilölle uudestaan keskialueella ja tämä alivoima pitää kyllä kestää. Se on ilman muuta selvä asia. Uuden tuomitolle numeroissa mennään ja kyllä yleisesti villesti viheltää. Se on nyt ollut tämä kykyttävä tärkeä tuo kiekko hyökkäys alueelle. Ja Fredrik Tiffels kakkosakin kiekko puokaa sinne Säilölle. Ja sitten Björnisen vahva hyvä kamppailu ja Björnisen kamppailu ja lyö sinne vähän omiaankin. Ja kyllä tämä Suomen alivoima kaksikko on valtavissa liikkeissä koko ajan, niin kuin pitää nyt ollakin. Seuraava kaksikko tulee jäälle. Rangaistus on 40 sekuntia kulunut, kun Säiden oman maalin takana. Oksanen on kärkikarvaajana. Juho Lammi tuttuun tapaa toisena hyökkäjänä siellä, kun tullaan Suomen alueelle. Sitten on defensivuoro seuraavana. Hänen ajaa vahvasti kiinni. Suomalaiset pelaajisto sitten rännin kautta toisille puolelle. Ja sieltä löytyy se vuoro täältä Vilkkaan Huun. Fiskuu onnistuu syötössään ja pelaa sen sitten Peterkalle. Peterka käyttää tuli viilalle Säiden. Peterikka ja Peterikka maalin kulmalle ja sitten tulee seuraava paikka ja kiekko karkaa keskelle tulee pitkä paikka myöskin nyt ylivoimalla alla Saksalla ja Liiko Saksa laittaa kakkosyyviltä 50 sekuntia on Suomella vielä vajaa alivoimaa jäljellä ja hetki kuluttaa 9 minuuttia pelaa tuottelu kolmatta erää ja huikea jännitysnäytelmä 3-3-3 alla vaikka pelataan vasta alkuisena toista ottelua niin jännitysnäytelmä tämä on lailla erittää siitä tulee sitten kai Viisman hyökkäys alueelle. Tämä on sen tuonne laitaan ja sieltä sitten suomalaiset iskevät rajusti kiinni ja Pyrinen jälleen blokkaa sen verran siinä, että kiekko karkaa keskialueen puolelle ja syöttöyritys ja Nöbersille. Se käyttää kuitenkin heidän puolustajan Hötöli jälleen tuonne ja antaa sitä Nöbersille uudelleen. Täällä tulee Maximilian Taster, varsinkin ja vajaa vielä jäljellä. Hötöli, Taster ja sitten on tohtamaan irta kiekkoon. Ja sitten uudestaan niin tuo Anttila ja sieltä tulee varma purku. Erittäin vahvaa, hienoa alivoimaa suomalla hetkellä. Kuntosilta vielä jäljellä, Sallinen on selkeän kentällä. Ja sitten on jäljellä vielä reilut 10 minuuttia. On tullut kolmatta erää, Saksa viimeinen hyökkäys. Kalli jää kuitenkin tuohon, kun Suomi pääsee kasvoon. Ja Suomi täysin loppuinen. Hienosti hoidettu alivoima. Ja sen jälkeen tulee sitten Stafiak. Hyökkäys alueen kärkikään kylätiivät tai toimivaa. Suomi pääsee katkaisemaan. Nyt sitten pakka tuntua poikittaa syötä tulee. Ja saman tien painaa sitten Ränttänen sinne hyökkäisellä ja vahvana pelana pitää kiekon alussaan. Ja tarjoaa yleisiä sitten syöttöpaikkaa. Freeman Ränttänen ja loistokäännö sinne Matipalolle. Matipalo tulittaa sieltä vetää ohi. Ja saman tien on Ränttänen jo maaliin takana. Ränttänen pistää nyt isoa konetta käyntiin ja se näkyy kyllä joka paikassa. Ränttänen tulee väkisin ja väellä ja voimalla. On siellä toimistossa saanut maalin maalin. Valittanut takana, kun sieltä hyökkää saksalaisen maalivahti esiin, ei onnistu. Yleisö kylmiin tällä hetkellä, Hartikainen nappaa kiekollisen Rantanen maalin takana uudelleen. Ja nyt on vahvaa hyvää näytöstä siihen maalin eteen ja vaikea syöttö. Freeman kirkoaa sieltä hakin paikalta. Tronan uudestaan vielä kertaalleen pääsee Manninen väliin, antaa vaikuttaa syötön ja onnistuu siinä. Ja sitten Freeman ei onnistu enää tekemään mitään, mutta sovitaan vieläkin loistavasti kiekon hyökkäys alueella. Saksalla on valuuttavan pitkä vaihto alla ja pitkä vaihto se on Suomellakin kohdalla pelaajalla, kun kiekko ajautuu Suomen alueelle ja näin 9 minuuttia ja kuluttua kolmatta erää jäljellä.
ja Suomella tuossa äsken mainioita tilanteita seuraavaan paikkaan haetaan täältä. Salonen painaa kiekon päätyyn. Strahmail puuttuu peliin. Armia tulee kuitenkin ensimmäisenä vastaan sieltä. Kakko kolmantena lenkkinä. Sallinen pyörittää siitä vapaata tilaa. Pelaa viivalla ja sieltä tulee vetoja. On hieno Strahmailin torjunta. Tutikoleipäinen pyykäisee viivalta. 8.59 jäljellä ja numerot ovat järkittävät huikeat 3-3 tässä erässä. Tieteen Sallisen rankaisuus ainoa tilastomerkintä. Ja Salmairi kertynyt 7-0 torjuntaa toistaiseksi. Saksa avasi hurnaus ja siis hiukan ottelua Ruotsia vastaan, jonka Ruotsi voitti 1-0. Siinä välissä Matias Niederberger torjui myöskin loistavasti torjuntaprosentti lähes 96, joten kyllä Saksalla ainakin maalivahdit ovat kohdallaan. Ja kun totta kai mietitään tätä Lundhagissa olevaa Dustin Strahmajeria, niin hän on vaihtunut muun muassa 2 kertaa vuoden maalivahdiksi Saksassa. Saksilta 2 keväällä ja Saksilta 12 keväällä. Maalitekijät Armia, Nöbels, Pitman, Kanninen, Manninen, Eterka. Saksa liittää kiekon lähtee valitettavasti vastaan hyökkäykseen. Ja sinne painaa sitten ensimmäisenä Samuel Soramies tuonne päätyyn. Ja nyt jälleen kakko vedetään vähän selästä nurin siinä. Mutta sen kiekon riistää Suomi. Ja Liika Koivisto itselleen tulee aika rohkeasti maali kohdalta. Ja pelaa kiekon. Ja kakko käsistä pidetään kiinni. Kakko tulee sieltä väkisin esiin ja pitää kiekon vieläkin halussa, kyllä Kaapo Kakko on ollut yksi vahvoja lenkkejä tässä ottelussa ja vääntää edelleen tiukasti, mutta edustin tämän ainakaan vielä kiekkoa Suomen joukkueen alussa. Sitten on Arvia Koru seuraavana, Arvia Kakko, valtavaa taistelua Suomen joukkueelta tällä hetkellä on, kiekko otetaan mallin taakse. Se tulee rännin kautta Ville Pokalle, Poka alkaa sen takaisin lyhyenä, viivaan tyhjä, poikittaisi siltä keskustaan. Ja nyt on sitten jälleen raskas jalkaa pelissä, kun Niko Sturm pistää kiekon vain päätyyn. Huomaa taitaa 8 minuuttia jäljellä kolmatta erää. Ja edelleenkin numero taululla 3-3 tasalla saadaan. Tuosta merkitään Salmisen rangaistus. Kuokka lähtee tulemaan tuolta omalta alueeltaan avaa täyteen vauhtiin. Talapito tekee hyvin siinä tilaa, kun Harri Pesonen tuo kiekon hyökkäältä alueelle. Pesonen ja Kapari antaa kiekon tulla Pokalle. Pokalle tulee kiinni, mutta hyvin hän pitää siellä kiekon hyökkäältä alueella. Ja näin edelleenkin Suomen joukkue taistelee Kappanen uudestaan. Paljon hienoa työtä tehnyt Kasperi. Kappanen nostaa sinne maalle, nostaa yli. Ja saman tien tulee päätyverkkoon ja siitä pelikatko. Joka tapauksessa Kasperi Kappanen on pelannut tänään vahvan ja hyvän ottelun. Tänään Kasperille 15 maaottelu leijona paidassa. Ja maaleja on syntynyt 4. maaottelussa ja 2 hyötyvintaa on kasassa, kun 1 on ollut tässä ottelussa. Jälleen Sakari Manninen aloitukseen. 7.36 jäljellä varsinaista peliaikaa. Nyt tässä tapauksessa puhutaan siitä, koska jatkoaikamahdollisuus on olemassa myöskin Lapsaan. Manninen voittaa aloituksen ja pelaa kiekon Lehtoselle. Lehtonen on pidossa siellä. Sitten on jälleen Hartikainen. Hartikaista pötkii siinä puolustaja Müller, mutta Hartikainen siirtää kaveria syrjään ja kiertää ja kaartaa ja antaa tuonne maalinnustalle. Rattari nappaa kiekon sieltä itselleen uudelleen ja tulee sieltä väkisin esiin ja pitkä harjaa tunnet ja siellä on! Oi! Ensin kun Rattari tekee valtavan työn ja sitten painaa toinen Mikko kiekon reppoon. Oi pojat, mikä esitys oli ensin Rattaselta ja sen jälkeen siellä lähtee Mikko Lehtosesi valossa. Arvoton tykki, molempia voitossa 4 tehopinnaa.
kahdessa maailmanmestaruuteen. Pytyn nostossa peräti 19 tehopinnaa, niistä viime vuonna 2010, joten nyt nähdään sitten. Suomi on tullut ja pyöryllä. Rattalle louhtamalla maali syötteen Mikko Rattasen todellisuutta. Siinä näitte voita Ruttosarja kahdeksikko, Mikko Rattanen, pistepössi kahdeksikko. Maailmanluokan esityö ja laukaus lähtee, josta Intolaatan pistää reppuun Mikko Lehtonen. 52-45 ja Jyrnin aloitukseen on Janen olen Anttila ja Boksarin ja Suomelle muut hyökkäijät tässä. Jyrinen on ollut loistava kyllä aloituksissa ja sitten vuorostaan Anttila. Ja Anttila antaa kaverin nojata niin myöskin Björnin. Ja tässä on tietysti joku analyysio totta kai herillä, kun se tietää, että mitä kertoo, pitää laittaa milloinkin pelaamaan. Nyt ollaan johdossa. Nyt ei tarvitse enää lisämaaleja vielä, voidaan niitä vielä tehdä, mutta joka tapauksessa tämä porukka osaa puolustaa, kunnes sitten Roksaselta riistetään kiekko. Roksanen kuitenkin painaa uudestaan takaisin ja lopulta sitten kiekko riistää hienosti siellä Fredrik Tippels ja pistää Saksanin viskaan Saksa seuraavaan hyökkäykseen. On helppoa kauraa onneksi poikinuoralle ja siitä varma torjunta. Siinä vielä maali tekee Mikko Lehtonen livahti kuvassa. 6.38 jäljellä. Ja siinä vielä Antti ja helikuntelette tuosta varmasti kotilatsomoissa. Tämä on siis urheilun ja kulttuurin iso ilta. Ensimmäinen iso ilta on lajilamme istuilla, kun me palataan alkusarjaa. Tämä on vielä alkusarjaa, sitten kulttuurissa tulee se niin sanottu legendaarinen loppukilpailu. Ja katsotaan miten tuo Lepin menee käärynä, sanotaan kaveri 13. päivänä pärjää siellä 13. esiintyynä muuten kaiken lisäksi vielä kuri kiekko tuonne Saksan puolustukseen ja sieltä sitten välittömästi Saksa lähtee yrittämään hyökkäys, kun Saksa varmasti joutuu peristalle ottamaan paljon ja niinpä kiekkoon Leon Hytlillä. Hytl nostaa roikkoa tuonne päätyyn ja sinne pääsee, kun pääseekin ensimmäisenä saksalaispelaaja. Siinä oli kuitenkin parkkeiden tuomilta aika tehmoinen veto, mutta joka tapauksessa tarkkana pitää olla ja mahdollista pitää. Voi historia sitten jälleen pikkuisen vaikea tilanne. Rantanen kuitenkin ottaa käsittämättömän kovia taklausiakin vastaan tuolla, kun käsi syöttö ja tasa 6 minuuttia ottelun kolmatta erää jäljellä. 52-45 Mikko Lehtonen. Suomelle 4-3 Rantanen ja Sakari Manninen syöttäjät. Mattisella siis jo 3 tehopinnaa tässä ottelussa. Koukka pyykäisee kiekon päätyyn. Ja sinne ahnaasti Suomi menee. Kiekko pysyy, kun pysyykin hyökkäisen Larniaan maalin takana. Ja Suomella tällä hetkellä siis Arni ja Sallinen, kakkokolmikko jäällä Scheider. Isoja valtavia minuutteja pelaava Dindroit pakki. Pistää kiekon kohtalaisesta liikkeelle, sitten keskellä uudelleen. Syöntöyritys, jonka Suomi katkaisee. Sitten Tiffelsin kautta sisään hyökkäys alueelle. Ja sitten uudelleen jälleen ollaan tuolla viivalla, josta voisi vaikka yskää vasta iskun, jos hän pääsee kiekkoon. Scheider kuitenkin saa sen ennen kakkoa. Hetki kuluttaa 15 minuuttia pelaa tuottelun kolmatta erää, kun jälleen Scheider tyylikkäästi ja upeasti tämä todella maailmanluokan puolustajaksi pikkuhiljaa kasvava Detroitin pankki. Ja Saksa ottaa nyt pientä otetta itselleen lammikko. Ja lammikko sitoo siellä nyt kyllä kannattaa sitoa niin sanotusti oikein ja puhtaasti, ettei tule rangaistuksia. Ja sitten vain ahnaasti ja tiukasti perään niin kuin Harri Pesonen tekee Kapanen toisessa laidassa. Tässä on 2 uusiluomaista, erittäin uusiluomaista laituria. Nyt liikkeellä, joten tuo karvaus meni täytyisi toimia. Voikin taas syötä Lammikolta, hieno katko. Ja välittömästi ihan pyykkäiseen kiekon päätyyn. Alle 5 minuuttia nää peliaikaa jäljellä. Hyvin tulee tuolta viivalta. Sitten vuorostaan Pesonen vastaan. Maximilian Kaster iskee siellä Löbersin kanssa yhteistuumin. Kaster odottaa siinä, että pakit tulevat viivalle. Hyvin myöskin Pesonen puolustaa ja pelaa tyylikkäästi. Puolustukseen nyt hidastellaan liikaa siellä. Siinä kestää vähän liian kauan. Niinpä kiekko tulee tuonne viivalle ja se lähtee Wagnerin vetoon päättää. Tämä avaus, joka Suomi varmasti hoitaa pois omalta alueeltaan. Ja pitkää kiekkoa siitä ei tule jälleen Fabio Wagner jälleen. Tämän kauden Saksan kakkonen, Saksan finaalisäämä olisivat München ja Ingolstadt. München voitti mestaruuden, kun saatiin painaa sitten kaikkien tuomiin päätyyn. Saksa ottaa neloskentän jälleen, mutta Suomi katkaisee. Ei tosin ole saanut yhden viisikopeliaan toimimaan. Ja nyt on sitten kiekko kanssa.
Ajaa 4 minuuttia vielä jäljellä, tulee kun semmoinen avaus voitto Saksaa vastaan, kun Suomi johtaa 4-3 tässä. Siinä on ollut tietysti vaikeita kulmia vuoria kiivetänä, mutta nyt pitäisi loppuun saakka hoitaa. Sarovis hoitaa kiekon päätyyn ja sinne painavat suomalaiset kulkijat sekä Matinpalo että myöskin toinen pakki eli Freeman. Toisiin päähän mennään, että Rantanen tulee jälleen väkisi sieltä esiin. Mutta ei onnistu tuossa maalivaikkaan rakentamaan Saksan vasta hyökkäyslähteen saatiin. Saksa on alkanut hyökkäämään nyt enemmän ja enemmän tietysti, kun Suomi ottelussa johtoon siirtyi. Ja 3-3 jäljellä Anttila. Ja Anttila puskee sieltä väkisin esiin niin kuin pitääkin. Ja tulee voimalla sieltä ja rakentaa vielä kelpo maalipaikankin sinne jälleen Anttilan parasta osaamista. Silloin kun mies tarvitaan, niin mies otetaan sieltä kätköistä esiin ja sitten lähtee seuraavan jälleen. Joiner, joka on käytössä näkee neljäs pakki Dominika Huun. Jälleen virtaviivan alusta ja tulee sieltä nappaa kiekon uudestaan itselleen, pelaa se pakki Joonas Möllerille. Ja Möller nostaa sitten päätyyn ja sinne ensimmäisenä Petterikka Saksa viimeistään parhaat voimat liikkeelle. Mutta niin on Suomellakin parhaita voimia joka kentässä nyt, kun peliaikaa vajaa 3 minuuttia jäljellä odottamaan. Ja sen jälkeen sitten Aatti Oksanen vuorostaan ja roikku tuonne keskialueelle. Nyt tulee sellaisia sopivia ihania roikkuja, eivät ole pitkiä. Tiffels omalla alueellaan kurvailee, jättää siihen sitten Peterkalle. Ja Peterkka kurvaa sieltä sitten näin. Saksa kuitenkin vaihto kesken. Peterkka tuo Pästerin kautta kiekon hyökkäys ole. Saksa on tiivistänyt vähän peliään. Ja Suomi muodostaa sitten Seppälän kautta ja rännikiekko epäonnistuu. Ja Saksa hakee edelleenkin Wittman tuskin paikkaa. Sitten Suomi pääsee iskemään. Ja sieltä tullaan, tulee kai Wittmanille kyllä todella kerran, kun sieltä tulee kakko esiin. Ja kiertää ja kaantaa. Ja syöntötilaa pitäisi löytyä, mutta ei niitä löydy. Mutta on se Karolla jälleen loistavia harjoituksia. Ja kaverit joutuvat Karolla pelaalla iskemään kiinni ja pystyvät kakon kaatamaan. Samankin seuraava yritys päättyy suomalaiseen puolustukseen. Kaksi viimeistä minuuttia käynnistyy tästä alkusarjan toiselta ottelusta. Saider, joka pelaa käytössä nyt koko ajan ja piistaa joukkuettaan suosituksiin. Olokin Ulla pysäyttää, tarjoaa sinne omalle puolustukselleen syötön ja sitten tulee jälleen pientä harhailua, kun se keikko kuitenkin keskialueen puolelle. Ja sieltä nostetaan roikkoa, Saksalla maali tyhjällään. Ilta Saksa pelaa tällä hetkellä kunnakenttä pelalla, kun 15 minuuttia hetki kuluttaa ottelua jäljellä. Nyt on sitten leijonamaikka iskeä tässä vielä, tai pikemminkin pitää ainakin tuo johtoasema ja yleisökin herää tämä valtaa ja saa rynnistö sekä humpainaa sisään tuota alueelle. Ja saman tien lähtee Saksan peli pyörimään ylivoimapeliä siis käynnissä tuolla viitta vastaan. Ja Suomi on pari kerran tuohon maalin eteen ohtavaa mitä miehen siellä, mutta viivalta lähtee kiekko yli menee, ohi menee ja siihen pääsee. Nyt ensimmäisenä vaan tulee kiinni. Roikkukiekko tulee tuonne keskialueelle ja aivan pääsee sitten Manninen kimppuun. Hetken kuluttua viimeinen minuutti käynnistyy ja Saksa tulee keskialueelta yli ja sitten Rantanen ohi, ohi menee. Ja pitkä kiekkohan siitä tulee. 1-0-6 jäljellä ja varmasti on aika lisä paikka myöskin. Mikko Rantanen toisessa ottelussyötillä. Ehdottomasti hurjaa, hienoa saakaa. On Rantanen esittänyt tässä ottelussa. Tässä Rahvajärvi 21 torjuntaa kertynyt ja onko vähän enää tuonne häkkiin tulee. Joten se tarkoittaa sitä, että se jäänee myöskin hänelle torjunta määräksi. Siinä juuri kuvassa tällä hetkellä Pekka Kangasalusta joukkueen toinen apuvalmentajista. 52-45 Mikko Lehtonen 4-3 Ratasen jättimäisen kovasta esityöstä ja lopulta nyt sitten sinne löydetään Hartikainen toiseksi syöttäjäksi niin kuin pitää ollakin. Aikaisen käytetty aivan heti kuluttaa Saksalla hyökkäyspäin aloitus, kun 1-0-6 ottelun kolmatta erää on jäljellä. Saksa teki tasoitusmallin 3-3 19 sekuntia ennen toisen erään päättymistä. Se ikään kuin tämmöisenä kevyyden muistin virkistämisenä. Saksalla aikalisä käytetty. Ja kyllä siinä lopulta kävi niin, että sitä ei pitkään kiekkoa tule, joten Strahlmeier komennetaan häkkiin siinä. Linjamies näytti vielä, että se osui siinä matkalla, joten näin ollen Suomi saa tietysti tässä ilman muuta ison plussan, kun se pääsee nyt aloittamaan keskialueelta ja Saksalla kestää hetken aikaa varmasti, että se pääsee maailman ottamaan pois. Ja kun vielä kentällä on jälleen tämä järkäleosasto Hartikainen ja Rantanen vahvistutuna Sakari Vannisella, niin hyvähän siitä tulee Strahlmeier. Pakko lähtee nyt tulee Peterka. Lähtee viimeiseen hyökkäykseen, Ketiska humpainaa perään. Ja näin on Saksan häkki jälleen tyhjillään. Ja nyt täytyy sitten jo osua. Osuisiko se tuosta sitten?
ei osu vieläkään, mutta alle 40 sekuntia on enää jäljellä. Hartikainen Rantanen ylhäällä. Saksan häkki ammuttaa pyhjyttään. Moritzen Zaider pystyy Tiffelsille ja pitkä kiekko tulee. Joten 30 sekuntia on aikaa Suomelle tämän turnauksen avausvoittoon. Neuvottelut ja keskustelut. Suomen paras aloittaja Hannes Björninen aloitukseen, ja se tarkoittaa sitä, että tässä tilanteessa luotetaan tähän vahvaan Kosvintiaan. Mattila ja Ahti Oksanen laidoilla, ja sitten päästään vielä aloitusvoittoon. Nyt on kannattaa paremmin, mutta vielä on puoli minuuttia kestettävä. Sproulalle ei pääse vielä valitaan pois, joten on pakko lähteä. Jos Saksa on kohdilla kuudennen kenttärillä ottaa ja ottaa nyt juuri. Sama tieto meillä on niin kahu vielä hyökkää sellainen, joten Juoksella menee vielä kahu, kääntää sinne Maltilistolle. Ja 40 sekuntia, 10 sekuntia enää jäljellä ja arvoton taisi, mutta sinne loppuun saakka tulee. Jos Saksa nyt on viimalle tavallaan, voi säilyttää vaikuttaa syötön. Ja sieltä tulee vielä syöttövaltin eteen, niin menee ottaa kohdalle vielä. Sitten on kahu niin uudelleen ja kahu ohi menee. Ja rännissä ulos ja Suomi voittaa tämän jättimäisen kovan taistelun jälkeen. Tämä oli hieno, hieno voitto, tämä oli henkien voitto, vaikka tässä paljon mutkia matkaan mahtuikin, mutta siitä huolimatta voitto tulee. Ja avausvoitto on aina tärkeä, ja se tiivistää varmasti entisestään Leijona miehistöä, kun seuraava vaikutus ja yli huomenna on sitten kivekova Ruotsi. Maalintekijät tässä ottelussa Suomelle Armia, kaksi kertaa Manninen ja sitten 5-2-5 ajassa Mimmo Ehtonen. Rättäsen ja Hartikaisen esityöstä sivaltaa loppunumerolle 4-3. Olkinuorella kiertyy ottelussa vain 10 torjuntaa Strahlmeierille, 21 torjuntaa. Saksa on pelannut 2 ottelua ja hävinnyt jo molemmat maaleilla. Ja kaikki kunnia Saksan erittäin yrittäviälle vahvalle joukkueelle. Tämä oli jopa vielä parempi esitys kuin eilen Ruotsia vastaan kaiken kaikkiaankin. Mutta se ei lohduta. Suomi vie tärkeät, huipputärkeät 3 pistettä. Ottelussa 4-3 voitolla. Suomen Hockeyn Jalka, Vice 14 Finland is presented by Suomen jääkiekkoliiton toimitusjohtaja, CEO of the Finnish National Association, Sami Alvarel. Tämä voitto tilisä tämän kevään tämän turnauksen. Tämä voitto Saksalla on myös päättäisiä mietteitä. Kari Kivisen on mennyt 3 porrasta eteenpäin koko ajan. Ykkösenä oli mun mielestä hyvä, kakkosenä hyvä plus ja kolmas oli jo erinomainen mun silmiin. Aave pois, joka pilasi tämän päivän tietyt hetket. Se pieni korinalaisuus, mikä on ehkä ei ollut sillä tasolla ihan mitä se on aikaisemmissa turnauksissa nähty. Se kun saa kotikseen, niin selkeästi mennään eteenpäin. Että tänään mun mielestä niin iso juttu oli koko ykkösketjun onnistuminen, kuitenkin heta odottaa tulosta. Sakari Malminen tänään, teidän ykköstähti, teiltä 2+1 ykkösketjulta, vahva ilta. Heti kuuttua on maailmanlaun aika. Arvoisa yleisö, jos pystyt kyllä nousemaan ylös, ottamaan halun päästä sitten kuulemaan opettajien mukaan Suomen kansallishymnin. Ladies and gentlemen, if you recall, please rise and prepare for the national anthem of the winning team in Finland. Thank you.
Kiitos liveistä, kiitoksia.